Bernard. Ja oikein mukavaa keskiviikkoiltaa, hyvät TV2:n katselijat, ja tervetuloa perinteisen Isvestia-turnauksen pariin. Alkamassa on hetken kuluttua Suomen ja Ruotsin välinen mielenkiintoinen ottelu. Mielenkiintoinen jo siksi, että Suomihan pelasi 2 harjoitusmaaottelua juuri Ruotsia vastaan. Voitti toisen komeasti 5-1 ja pelasi toisestakin vielä hienosti tasan 3-3. Isvestia-turnausta on kanssani täällä seuraamassa ja kommentoimassa Reipaslahden manageri Esko Nokelainen. Esko, lähtökohdat varmasti otteluun ovat ainakin suomalaisten kannalta hyvin mielenkiintoisia. Varsinkin hermäivät siinä mielessä, että arvokasta tietoa Ruotsin pelistä saatiin nykypelistä. Sehän ei juurikaan vuosien varrella muuttu, se on aika paljon samanlaista aina, mutta tuossa valmentajien kanssa juttelin ennen peliä ja heillä on aika selvät pasmat, että millä tavalla tämä peli lähdetään hoitamaan. Ja ne pasmat selviävät pelin kuluessa tietenkin. Ennakkotietojen mukaan molempien joukkueiden pitäisi lähteä otteluun 4 kentällisellä. Suomen maalissa aloittaa Sakari Lindfors ja Ruotsin maalissa Peter Åslin. Ja näin ottelun ensimmäinen erä todella valmiina pyörähtämään käyntiin. Ja Suomen ykköskentällisessä pelaavat 13 Jukka Seppo, 28 Jarkko Varvio, 24 Juha Riihijärvi, puolustaja parina 29 Pasi Huura ja 5 Timo Jutila. Ja ottelu käyntiin ja ruotsalaiset lähtevät ensimmäiseen hyökkäykseen. Ruotsalaiset tietysti pelaavat tutussa peliasussaan. Kiekko pyörii suomalaisten päädyssä. Ruotsilla heidän ykköskentässä, jossa pelaavat 4 Stefan Nilsson, 29 Mikael Renberg, 26 Jan Viktorsson, 14 Fredrik Stillman ja 8 Kenneth Kenholm. Ja sillä Sakki Lindforsin maalin takana pyörittäen ja näin kiekko pistetään pitkänä. Pitkänä aina ruotsalaiset päätyyn saakka, siitä ei pitkää kiekkoa kuitenkaan vihelletä ja näin molemmilla joukkueilla on vaihto kesken. Ja ruotsalaiset rauhallisesti lähtevät nyt omaa hyökkäystään rakentamaan ruotsalaisilla keskialueella ja näin se viedään sitten kiekko Suomen päätyyn. Ja sieltä oman maalin takaa on ryhdyttävä hyökkäystä rakentelemaan. Todella mielenkiintoista nähdä, että pelataanko koko ottelu 4 kentällisellä. Suomen Rauli Raatisen johtama kentällinen vähitellen on nyt jäälle. Kentällinen, joka on pelannut upeita otteluita näissä harjoitusmaaotteluissa. Laidalla viitettävät 42 Korpisalo ja 40 Varispuolustaja, parina 12 Lauttanen ja 6 Sormunen. Sormunen juuri menee kiekkoa noutamaan yhdessä Sakke Lindforsin avustamana. Tämä S-vitja on ollut Matikaisen yksi parhaita oivalluksia, kun tullaan ja lauotaan ja Peter Åslin Ruotsin maalissa joutuu ensimmäistä kertaa puuttumaan pelin kulkuun, kun ottelu on pelattu ensimmäisestä erästä 1-20. Miten uskot, Noksu, millä tavalla vauhti tulee tässä ottelussa riittämään ja millaista se tulee olemaan, jos 4 kentällä pelataan? No, pitäisi olla tietysti kova vauhti, mutta musta tuntuu, että molemmat valmentajat on valinnut tämän 4 kentän pelitavan tämän erittäin huonon jään takia. Tämä on todella raskas jää tuossa, kun sen päiväpeliä katsoi, niin siinä ei kyllä tempo ollut juuri lainkaan. Ja tässä tulee todennäköisesti aika paljon kaksinkamppailuja, mä uskon. Suomalaista aloittamassa Jarmo Kekäläinen, numero 10. Kiekko viedään Alatalon toimesta nurkkaukseen ja kovaa vääntöä. Siellä Alatalo painaa hyvin, Kekäläinen yrittää maalin kulmauksella estää ruotsalaispelaajan pääsyn siihen maalivahdin eteen. Ja näin kiekko pysyy oivallisesti suomalaisilla. Kovaa painetta sinne Ruotsin maalin eteen pyritään luomaan. Nyt olisi siniviivalla laukaisu paikka, mutta Ruotsi pääsee aika helponnäköisesti purkamaan tilanteen. Ja näin kiekko keskialueella, se menee kuitenkin suoraan omille pelaajille. Marko Kipus on numero 4, nuori puolustaja, noussut juuri maajoukkueeseen. Jälleen kiekon kanssa hänellä on raamia ja kokoa kyllä tuoda kiekko yli siniviivan. Sitten syöttö keskialueelle epäonnistuu ja näin kiekko lyödään uudestaan päätyyn. Aikalailla sekaisissa merkeissä ottelu on alkanut jälleen. Kekäläinen menee ensimmäisenä paikalle. Ja ruotsalaisista Peter Popovic numero 3 painoi hänet sinne laittaa vasten. Ja sitten kiekko jälleen kohti maalia. Ruotsi ei saa nyt purettua millään hyökkäystä. Jälleen mennään kulmaukseen. Suomalaista numero 2 tilanteessa Mikko Haapakoski. Ja sitten Ruotsi rauhoittaa jälleen omaa peliänsä ja tekee samaan aikaan molemmat joukkueet tekevät vaihtoja. Niin tuossa oli Ruotsista aika tyypillinen puolustusmuodostelma, että siellä 3 alintamiestä, molemmat puolustajat ja keskushyökkääjä pelaa tavallaan yksi yhtä vastaan vastustajan ketjumiehiä vastaan. Ja sitten nämä laitahyökkääjät, vartijoita, puolustajia pyrkii siitä lähtemään hyvin nopeasti liikkeelle. Erittäin voimakasta keskialueen taistelua ja sitten on ottelun linjamiehellä käsi pystyssä jo paitsionkin merkiksi ja se paitsio vihelletään. Ja suomalaiskatsoja jonkun verran tänne Pietariin on ottelua seuraamaan tullut, kun lähikuvassa Ruotsin puolustaja numero 8, Kenneth Kenholt, ja sitten jo vaihdetaan numero 6.
ja tuo kuuton, joka vilahteli ruotsalaispelaaja Anders Huusko Ruotsin niin neloskentälistä. Tässä on tämä Kenneth Kennon on kaikki mitä tuon Ruotsin kovin lyöntivaltaus. Siinä on kyllä niin ylivoimapelissä varmasti Suomen neljän kärkimiehillä pikkusen varoittavaa, että ei pääse Kenneth poika vetelle. Oslin oman maalin takana pysäyttää. Ja näin sitten ruotsalaiset pyrkivät keskialueella rakentamaan, mutta erittäin voimakasta on Suomen karvaus nyt omalla hyökkäysalueella. Ja kiekko saadaan jälleen omalla joukkueelle. Suomelta on kentällä tällä hetkellä niin sanottu ykkösviitikko Jukka Seponi ottama kentällinen. Ja sitten ruotsalaiset lyövät jälleen kiekon kohti suomalaispäätyä, mutta siellä on ensimmäisenä tällä kertaa paikalla suomalaisista puolustaja Pasi Huura numero 29. Ruotsalaisten uutta yritystä tällä kertaa kiekkoluirään suoraan Sakke Lindforsille. Ja molempien luukut ovat auki sen merkiksi, että vaihtoja koko ajan tehdään. Niin sanotut kakkoskentälliset jäällä. Kiekko jälleen ruotsalaispäädyssä tällä kertaa puolustaja. Anteeksi, se on Stefan Nilsson, numero 4. Nilsson oli vielä edellisen kentän keskushyökkäjä. Ja sitten mennään jälleen kohti Suomen päätyä. Ja todella sekavissa merkeissä on alkanut vähän liikaa vauhtia. Raitasen kenttä on tullut suomalaisesta jäälle ja nyt pyritään hakemaan sitten rauhallisesti paikkoja. Ja sitten taas pistetään peli poikki. Yllättävän epävarmasti molemmat ovat aloittaneet, kun katsomassa juuri tällä hetkellä Neuvostoliiton, tai oikeammin sanottuna Venäjän olympiajoukkueen tämänhetkinen valmentaja, pitkäaikainen Neuvostoliiton IVY-valmentaja Viktor Tihonov. Tämä sekavuus, niin kuin tuossa äsken lyhyesti mainitsin, niin varmasti johtuu osaltaan tuosta huonosta jäästäkin. Että esimerkiksi tämä ulosmeno, mikä nyt ei ole, niin ensinnäkin huono jää heitti kiekko hyvin korkealle ja toiseksi täällä ei ole pleksiä tuolla päädyssä, että se nuo verkot nakkelee sitä vähän mihin sattuu. Ja kiekko jäähän jälleen ja numero 40 suomalaista on Petri Varis, nuori S-pelaaja, joka todella nousi muutaman poisjäännin takia maajoukkueeseen. Saa nähdä sitten, miten näille S-pelaajille tässä käy, kun he ovat erinomaisesti Suomen maajoukkueessa harjoitusotteluissa pelanneet. Jälleen kiekko on haettava omalta alueelta. Ruotsalaiset pyrkivät karvaamaan ja katkaisemaan, mutta erinomaisesti sieltä tullaan. Pasi Sormunen, IFK on puolustajapelaaja, tuo yli siniviivan kiekko, mutta vähän liian nopeasti sinipaidat siinä vilahtavat yli. Ja paitsi on vihellys on jälleen tosiasia. Ensimmäistä erää tällä hetkellä pelattu 4.32. Ja lukemat Pietarissa Jubileen urheilupalatsissa 0-0. Tässä Aravirta ennen peliä mainitsi, että heillä on pyrkimys hyvinkin nopeasti pystysyytänä lähteä omasta päästä liikkeelle, koska tämä jää estää hyvän pelin rakentelun ja samaten keskialue pyrkiä ylittelemään mahdollisimman nopeasti ja jopa päätyheittoilla. Että päätyheittopeliä tässä tuli taas uusi esimerkki, siinä vaan oli koko meidän kärkihyökkäjät paikallaan. Ja sitten kiekko lyödään päätyy, siitä vihelletään pitkä aloitus Peter Oslinin nenän eteen. Ruotsalaisilla tällä hetkellä jäällä Janne Larsson numero 20, Patrik Julin numero 5, Stefan Elvenes numero 34, Krister Olsson numero 28 ja Arto Blomsten numero 7. Viimeksi mainittu kaksikko on tämän kentällisen pakkipari. Ja Suomelta. Ja suomalaisista aloittamassa Jarmo Kekäläinen. Hänellä laitureina Virtanen ja Alatalo, numero 17 ja 15. Samin Uutinen, nuori puolustaja, menettää ruotsalaisen kiekon ja näin se lyödään Julinin toimesta päätyyn. Lindfors siellä ensimmäisenä katkaisemassa. Sieltä suomalaiset pyrkivät nopean hyökkäyksen lähtemään, mutta jälleen pelikatto. Suomi vaihtaa kentällistä. Ja niin vaihtaa myöskin Ruotsi, tässä tasatahtiin mennään. Ja Ruotsi pelaa ainoastaan kolmella pakkiparilla, mutta neljä ketjua kuitenkin. Suomi neljällä täydellä ketjua. Ja ruotsalaisista kentällä 33 Fredrik Nilsson, 31 Peter Larsson, 25 Patrik Eriksson ja puolustaja parina Stefan Larsson 32 ja Peter Popovits 3. Ellei tässä nyt sitten ole vaihdettu jälleen pakkiparia, niin kuin onkin vaihdettu, eli kun kolmea pakkiparia pyöritellään, niin tällä hetkellä siellä sitten on Kenholt kentällä yhdessä Fredrik Stillmanin kanssa. Stillmanilla juuri kiekko oman maalin takana. Ja nopea pystysyöttö avaus. Siellä ruotsalaiset kyllä kuitenkin kaadetaan keskellä, näin kiekko kohti Oslinia jälleen.
kovaa vääntöä käydään. Kulmauksen erittäin kova laukaus tulee ja Oslin torjuu sen. Siinä ensimmäinen kunnon mylläkkä maalin edustelee. Siellä ensimmäisenä paikalla muun muassa Timo Peltomaa, numero 27 suomalaispelaaja, joka tunnetaan kyllä näissä maalin edustatilanteissa melkoisena ärhäkkänä silloin, kun tilanne vain siihen avautuu. Maalihanat pysyvät edelleen kuitenkin kiinni. 5.37 ottelun ensimmäistä erää pelattu. Aloitus joka tapauksessa ruotsalaisalueelle. Suomelta jälleen Jukka Sepon johtama kentällinen jäälle. Ja ruotsalaisilta nyt myöskin heidän niin sanottu ykkösviisikkoonsa. Tilman. Kiekon hyvin antaa vaihtaan ja siltä ruotsalaiset rakentavat nyt maalin edustalle hyvän näköistä ruuhkaa. Kenholt olisi siniviivalla täysin vapaa. Laukaus tulee pienestä kulmasta, vähän epäonnistuu. Patrik Eriksson tulee maalin eteen väkisin. Hänet kaadetaan aika tylysti ja sitten uutta paikkaa. Nyt on ensimmäinen paikka ruotsalaisilla ja Lindfors torjuu. Eikä ole aivan varma siitä, meneekö kiekko maaliin. Ei se mene. Erätuomari levittää kätensä. Todella lähellä oli Ruotsin avausosuma, mutta Sakari Lindfors Suomen maalissa pystyy tilanteen mainiosti torjumaan. Siinä ruotsalaisista tämä Fredrik Nilssonin johtama kentällinen järjesti melkoisen mylläkään Suomen maalille ja siinä numero 25 Patrik Eriksson oli pääosissa. Näin aloitus Suomen puolustusalueelta P-pisteestä ja ilman muuta Pentti Matikainen tässä tilanteessa vaihtaa uudet miehet jäälle. Ja jälleen Raitasen kenttä suomalaisista jäällä. Rauli Raitanen saa ruotsalaisista vastaansa Stefan Örskogin. Stefan Örskog voittaa aloituksen, sieltä tulee puolustajan laukaus, hienosti siihen heittäydytään eteen. Uutta paikkaa tulee, mutta mainiosti. Nyt olisi Varis menossa, siellä pystyisi, että hänelle tuleekin. Mutta kiekko menee aina Oslinin saakka ja siinä kahden viivan syöttö myöskin. Erinomaisesti pyrittiin siinä vapauttamaan suomalaishyökkäjä Petri Varis läpiajoon. Ruotsilta on niin sanottu neljäs hyökkäys kolmikko Stefan Örskog numero 15, Anders Husko numero 6 ja Lars Enström numero 23 tällä hetkellä kentällä. Heistä Örskog nimenomaan aloittamassa. Raitasta vastaan Raitanen potkii kiekon omaan päätyyn ja sieltä Janne Laukkanen HPK puolustaja hakee sen. Janne, joka on noussut muutaman viime vuoden aikana todella yhdeksi maajoukkueen luottopelaajaksi, armotonta säkinää siellä käydään. Ruotsalaisella jälleen loistava paikka, jonka Lindfors myöskin erinomaisesti pystyy torjumaan. Tilanne kuitenkin jatkuu, Husko yrittää antaa maalin edustalle, menee itse tilanteeseen uudelleen, ei saa kiekkoa kaivettua vielä, mutta pitää sen hyvin hallussaan. Ja sitten Varis keskialueella jättää mainiosti Raitaselle, Raitanen yli siniviivan, häntä voimakkaasti kampeaa laitaa vasten ruotsalaispuolustaja. Ja näin kiekko jälleen karkaa keskialueen puolelle, sitten lusikkapuolelta nosto. Ja nyt on pelattu aika pitkään vaihtoa, se tietää sitä, että molemmat vaihtavat lennosta. Samaan aikaan Oslin katselee, kuinka omat puolustajat pyrkivät murtamaan suomalaisten voimakkaan rynnistyksen. Varis siellä edelleenkin kentällä on, Korpisalo odottelisi vieressä. Syöttöä ei missään vaiheessa kuitenkaan tule ja sitten on ruuhka jo valmiina, peli kuitenkin jatkuu. Ja näin pienestä kulmasta laukaus sivuverkkoon se jo menee ja täällä yleisö jo huokailee, että joko se meni sinne, ei mennyt vielä. Varis kahvaa edelleenkin todella voimakkaasti ja nyt tämä Raitasen kenttä kyllä järjestää mylläkään. Jälleen tulee laukaus, tällä kertaa laukena oli Korpisalo kiekko kulmaukseen ja ruotsalaiset ovat suurissa vaikeuksissa, he eivät saa purettua millään. Nyt kiekkoa pois ja sitten se lyödään kohti Lindforsin päätyä ja se menee saman tien pitkäksi. Erinomainen jakso oli suomalaisilla, kun peli on pelattu 7.24. Tupla jää. Tämän kuvakulman ulkopuolella, että mitä lienee nurkassa tapahtuu. Tuli Korppisalo ja ja näin erotuomari on määrännyt molemmista joukkueista pelaajan rangaistusaittioon ajassa 7.24. Ja Jari Korpisalo siellä suomalaispelaajista on ja ruotsalaispelaajista rangaistusaittioon laitetaan Janna Viktorsson numero 26. Siinä lähikuvassa Jari Korpisalo. Ja sitten peli jälleen täyteen käyntiin 4-4 vastaan. Nyt on tarkkana oltava. Matikainen antaa sillä Kekäläiselle tilaa. Ja antaa myöskin sitten toiseksi hyökkäyksi tässä normaalista ryhmityksestä. Hän ottaa numero 15 Mika Alatalo. Ruotsalaiset kuitenkin tulevat yli siniviin voimakkaasti. Siinä puolustaja Kiprusov ottaa erinomaisesti ruotsalaishyökkäin erityisesti kiekosta.
Ja näin kiekkoa lyödään kohti Suomen aluetta. Siellä potkitaan nyt vuoron perään. Sitten vähän epäonnistuu Kekäläisen syöttö. Kipros on kuitenkin varmistaa ja antaa rauhallisesti Nuutiselle pakkikaverille. Nuoret kaverit ovat saaneet paljon tilaa ja sitten mennään jälleen. Nyt on hyvä paikka Kekäläiselle. Kekäläinen vetää osuimen, erinomainen torjunta. Ja siitä Alatalo yrittää reboundista pamauttaa kiekkoa verkkoon. Ei onnistu. Ja ruotsalaiset voimakkaaseen, hyvä vastaisku jälleen. Siellä vedetään vähän jalkojakin alta, mutta erotuomari antaa pelin jatkoa ja kiekko ruotsalais päätyy. Uutta rakennelmaa on tuosta tehtävä. Ja sieltä tullaan Kenneth Kenholt, jolla on kova laukaus. Hän menee Webisterin tuntumaan, kova laukaus. Sakari Forss torjuu, Kenholt menee itse hakemaan reboundia ja kauhea säpinä maalin edessä. Ja sitten Stillman laukoo siniviivalta. Ja Lindforsin hanska hienosti heilahtaa. Siinä mainiosti Sakari Lindfors näki Fredrik Stillmanin siniviivalaukauksen. Kyllä joo, siinä oli vielä häirintä tuota, mailan häirintä edessä. Siinä oli tuota, Janne Larsson maali edessä työntämässä mailansa väliin, että oikein hyvä koppi voi sanoa pesäpalloilijoille. Peivistä aloitus Lindforsin nenän edestä. Jukka Seppo on vaihdettu suomalaisista johtamaan tätä peliä. Hän aloituksen mainiosti lyökin omille pelaajilleen ja maalin takaa vauhtia haettava. Toisena hyökkäinen 24 Juha Riihijärvi ja Huura Jutila on tämän ketjun takana. Sillä Kenholt Stillman jatkailleekin ruotsalaisilta pakkipäränä. Kenholt katkaisee hyvin siniviivalla ja sitten jälleen paitsio vihellys. Siinä tämä mies numero 8 Kenneth Kenholt toimi hetken aikaa Ruotsin joukkueen maalivahtina. Ja aloitus Ruotsin puolustus siniviivan tuntumaan. Keskialueen puolelle luonnollisesti ja ruotsalaisista hyökkäistä. Siellä on Patrik Julin numero 5 ja sitten toisena hyökkäjänä siellä on numero 20 Janne Larsson. Kenholt avaa. Larsson on kuitenkin haettavaa vauhtia alueeltaan. Sitten Fredrik Stillman. Stillman edelleenkin. Kenholt syö päätyyn kiekon ja sieltä Juliin pienestä kulmasta sivuraudat paukkuvat ja sitten maalin takana Riihijärvi. Apuun tulee myöskin Huura ja peli pistetään poikki ja aloitus viedään keskialueen puolelle. Siinä on käsisyöttö ja jäähyjä on jäljellä 15 sekuntia kummallakin riitapukarilla ottelun. Ensimmäistä erää on pelattu 9-0-9, lukemat ovat 0-0. Tässä Isvestia-turnauksen Suomen ensimmäisessä ottelussa. Niin, tässä on aika tyypillinen Suomen ja Ruotsin välinen ottelu, että tuo kiekon hallinta on selvästi enemmän Ruotsilla. Ne pyrkii kontrolloidusti rakentamaan noita tilanteita. Suomella ei tässä ole yksi juuri tämän Raitasen johtaman kentän mylläkkä, mutta muuten sellaisia selvästi rakennettuja hyökkäyksiä ei Suomella juuri ole ollut. Toisaalta kyllä kuitenkin pyrkimys niihin pitkiin pystyvapauksiin on ollut selvästi näkyvissä. Se ajatus, mitä valmentajat on myynyt, niin on mennyt aika hyvin kyllä läpi. Muutama sekunti rangaistuksia vielä jäljellä, kun Raitasen kenttä jälleen suomalaisista jäällä. Kiekko lyödään kohti Oosliinia ja kova karvaus on hyvin tunnusomaista tälle kentälliselle. Vauhtia on haettava omasta päästä uudelleen. Hyvin ruotsalaiset saavat kiekon kuitenkin kaivettua sieltä itselleen ja sitten mennään jälleen voimakkaasti. Patrik Eriksson kaivamassa taas kerran kiekkaa. Sakari Lindfors on kovilla todella erinomaisesti. Ruotsin joukkueen numero 25 Patrik Eriksson on ottelun ensimmäisen vajaan 10 minuutin aikana ollut esillä ruotsalaisjoukkueesta. Ruotsihan on tullut myös tähän Isvestia-turnaukseen varsin nuorella joukkueella. He pelasivat Suomea vastaan kokeneimmalla ryhmällä ja sitten näitä sotaratsuja lähti Ruotsiin. Ja tämä on yksi tapa tietysti ja totta kai hyvin mielenkiintoinen tapa kokeilla uusia pelaajia ja heidän turnauskestävyyttään. Viimeistä aloitus. Lindforsin edestä jälleen suomalaisista Kekäläinen aloittamassa. Nyt olisi Alatalo hyvässä vauhdissa, mutta siitä menee Kekäläinen itse laukoon. Laukoo kovaa ja tekee myöskin Suomen ensimmäisen maalin. Hieno laukaus, se menee Oslinin jalkojen välistä. Ja ottelua on pelattu 10-02 ensimmäistä erää, kun Jarmo Kekäläinen pamauttaa komean maalin. Ja Suomi on siirtynyt 1-0 johtoon. Todella hienosti sieltä tultiin. Alatalo leikkasi siinä hyvin ja näin. Ehkä ruotsalaispuolustajat odottivat jopa syöttöä. Kekäläinen lähti kuitenkin itse laukomaan ja tulos oli hieno. Suomi siirtyy 1-0 johtoon tässä ottelussa. Ja se on aivan totta, että tuossa todennäköisesti myöskin Oslin odotteli, että Kekäläinen
leftin pelaajana jakaa tuonne Alatalolle kiekko oikealle ja sitten lähtikin nopea laukaus. Siinä oli jopa aika lähellä paitsio vaaraa, että Kekäläinen minun mielestään olisi voinut kyllä pelata pystysyötölläkin, mutta kyllähän tämäkin kelpaa. Tämä kelpaa erinomaisesti silloin, kun maali tehdään ja sitten aloitus pistetään uusiksi. Uudet miehet ovat jäällä. Suomalaisista on Timo Peltomaa aloituksessa ja ruotsalaisten kentällinen on siellä jo valmiina myöskin ja näin peli pistetään jälleen käyntiin. Ja Ruotsilla nyt sitten takaisin Stefan Larsson, puolustaja numero 32 juuri tällä hetkellä kiekon kanssa. Talvet jo sen keskialueelle, Ylönen yrittää karvata siinä itselleen sitä. Taaksepäin ruotsalaisjoukkueen on nyt pelattava ja sieltä uutta pelirakentelua. Hyvin tullaan yli siniviivan, nyt olisi maalinnassa kaksikin vapaata pelaajaa. Kiekko ajautuu kuitenkin kulmaukseen, josta suomalaiset pyrkivät sen aivan oikeaoppisesti purkamaan, mutta siniviivalla jälleen erinomaisesti ruotsalaispuolustaja katkaisee. Ja sitten Sakari Lindfors katsoo parhaimmaksi katkaista pelin. Sen verran voimakasta oli ruotsalaisrynnistys, että siinä ei Lindforsilla oikeastaan paljon muuta mahdollisuutta ollut. Pentti Matikainen tässä tilanteessa katsoo parhaaksi vaihtaa uudet miehet jäälle. Juha Ylösen johtama kentällinen sai siis äsken peliaikaa. Ja nyt jos normaalissa järjestyksessä mennään niin kuin tehdään, niin kentälle tulee jälleen Jukka Sepon johtama ykkösvitja. Ja ruotsalaisista siellä on Nilsson 4, Renberg 29, Victorsson 26 ja puolustaja parina 14, Stilman 8, Kenho. Jukka Seppo aloituksessa ja jälleen pistetään peli poikki. Se on totta, sitä Mikael Renbergistä ruotsalaiset odottaa lähes Mats Sundinin kaltaista peliratkaisijaa, että se näissä otteluissa, mitä Suomessa pelattiin, esiintyi kummassakin varsin edukseen ja tätä kolmesta positiivista vauhtia on myöskin ruotsalaisista. Tällä kertaa Jukka Seppo voittaa aloituksen, vaikka kuva yllättävän pitkään ja viivähtääkin Suomen vaihtoaitiossa. Ja täyttä päätä mennään kohti Peter Roslinin vartioimaa maalia. Seppo yrittää työntää sinne maalin edustalle oivallisesti kiekkoa. Se karkaa kuitenkin huura palauttaa sen nopeasti takaisin jälleen ruotsalaispuolustajille. Ja nyt on sitten Fred Runorin vuoro yrittää. Vähän heppoisia ovat yritykset suomalaisten karvaus keskialueella. Tuntuu olevan voimakasta huura. Näkee mainiosti Jutilan. Jutila otetaan rajusti, mutta syöttö menee suoraan Varjolle ja Varjolle on kova laukaus ja erittäin vaarallinen. Kuti sieltä tulikin lähellä oli, ettei Suomen 2-0 johto ollut tosiasia. Ja sitten ruotsalaisjoukkue viilettää Renbergin voimiin ja kiekko maalin edustalle ja siinä on avuin paikka tällä kertaa puolustaja Stilmanilla. Hän epäonnistuu vähän laukauksessaan. Kiekko maalin taakse, siinä odottaisi maalin edessä Stefan Nilsson numero 4, mutta Suomi pystyy hoitamaan pelivälineen aina Ruotsin päätyyn saakka ja siitä tulee myöskin pitkä kiekko. Ja aloitus Suomen puolustusalueelle. 11.37 erää pelattu ja Suomi johtaa 1-0. Voittamisen halua näyttää ainakin olevan. Kovasti yritetään laukauksia ehkä. Joskus tuntuu, että voisi pelata lähemmäksikin, mutta ei väliä mistä se menee, kun ampuu vaikka sit kauempaakin. Joukkue, kuten on tullut todettua, on eräänlainen kokeilujoukkue, mutta sehän ei yhtään himmennä Suomen johtoa. Päinvastoin, kun ruotsalaiset nyt myllyttävät jälleen, Lindforsin hanskakäsi heilahtaa ja sitten pyritään keskialueelle. Siinä nyt Korpisalon syöttö menee vähän liian pitkäksi. Varis on ensimmäisenä kuitenkin paikalla ja Osin on pakko sulkea kiekko hanskansa alle. Ja aloitus sitten saadaan ruotsalaispäätyyn. Lähikuvassa Ilveksen Timo Peltomaa, joka vähän aikaa oli loukkaantuneenakin tai oikeastaan sairaana pikemminkin maaottelussa. Sitten Hannu Aravirta puhutteli siinä Helsingin IFK:n keskushyökkääjä Jukka Seppoa. Aravirtahan on Suomen maajoukkueen kakkosvalmentaja. Raitanen aloituksessa, Raitanen voittaa aloituksen. Laukaisemaan ei kuitenkaan päästä, mutta erittäin hyvin suomalaispuolustajista Timo Jutila pitää kiekon ruotsalaisalueella. Jälleen tulee hyvä laukaus, jonka Osin vain vaivoin torjuu. Ja sitten on keltapaitojen vuoro yrittää, kiekko lyödään päätyyn. Tormunen syöttö vähän epäonnistu, Raitanen ei kiekkoon missään vaiheessa pääse ja sitten on jälleen uutta yritystä. Nyt on paitsi on paikka ja näin suomalaiset joutuvat hakemaan uutta paikkaa. Kova veto tulee sieltä Korpisalo laukana tällä kertaa ja siellä takapleksi vain taipui, kun Korpisalo mailaansa heilauttaa. Muikkuverkolla.
se on nimenomaan sitä. Sieltähän se komppaa oikein todella raivokkaasti takaisin. Ruotsalaiset yrittävät nyt raivokkaasti hakea kavennusmaalia ja hyvin tuntuu pyörivän ruotsalaisten peli tällä hetkellä. Syöttömaalin eteen, josta on aivan avoin paikka. Patrick Julin kuitenkin pystyy siitäkin vielä leipomaan kiekko Lindforsin suojuksiin. Ja sitten uutta paikkaa, siellä lyödään kiekkoa päätyyn. Tällä kertaa Christian Olsson puolustaja oli ensimmäisenä siellä kiekkoa jo noutamassakin. Ja sitten uutta yritystä jälleen. Aivan oikein rauhoittaa sitten pahannäköinen harhasyöttö, joka onneksi karkaa keskialueen puolelle. Ja sieltä on Marko Virtasen hyvä lähteä Suomen hyökkäystä nostamaan. Virtanen taklataan kuitenkin irti kiekosta ja sitten ruotsalaiset hakevat nyt voimakkaasti paikkaa. Jälleen Lindforsin erinomainen torjunta. Tällä kertaa laukoin oli Fredrik Nilsson. Sitten koukitaan Patrik Eriksson ja Eriksson yrittää työntää kiekkoa maalin edustalle. Peter Popovic numero 3. Nyt tämä suomalaiskentällinen on todellisissa vaikeuksissa. Sitten vauhtia on haettava omasta päädystä. Stefan Nilsson numero 32 avaa nopeasti ja sitten lyödään kiekko jälleen. Infos katselee, kun se menee rännin kautta toiseen päätyyn. Suomella on vaihto jatkuvasti kesken. Juha Ylösen numero 11 johtama kentällinen on tullut jäälle. Ylönen itse on maalin edustalla ja saakin kiekon itselleen. Vie sen alueelle Ruotsin maalin taakse. Syötä tulee viivalle ja viivalta valittavasti kova laukaus. Oslin oli vähän jo tilanteesta ulkonakin, mutta kiekko hänen onnekseen pomppaa ohi. Ja sitten Stillman. Ruotsin joukkueen peli on vähän nyt yksin peluun näköistä. Ja siinä on Peltomaa syöttää näin ilmasta suurin piirtein. Suomalaispelaajat pyrkivät laukomaan, mutta se vähän epäonnistuu. Todella hyvin rakennettu tilanne. Stillman pyrkii antamaan laitaan erinomaisen syötön. Ja kuitenkin pääsevät jälleen kerran katkaisemaan. Ja Suomalla on koko ajan vaihto kesken. Nyt siellä on Sepo johtama kentälle. Nyt tulee pahanakainen ruotsalainen syökkäys, mikäli siitä päästään vai lähtemään ei päästä, koska Jarkko Varvio hoitaa oivallisesti tehtävänsä ja karvaa kiekon ruotsalaispelaajilta pois. Vauhtia on haettava omasta päästä uudelleen. Siinä numero 24 suomalaista ylimmänä karvaamassa Juha Riihijärvi. Aika rohkea poikittaissyöttö. Ja sitten rauhallinen Timo Jutila. Luotettava maajoukkueen pelaaja, jolla on pitkästi toistaistaan maaottelua, pelasi Luulajassa muutaman kauden, palasi Tapparaan, pakautin ja sitten Ruotsin yritystä. Erittäin kovaa kamppailua siellä käydään nyt laidassa. Apuun tulee suomalaispelaista Jukka Seppo. Hän saa rauhoitettua niin, että lyö kiekon keskialueen puolelle. Arto Blomsten numero 7, Christer Olsson. Sitten erinomaisesti Stefan Elvenesille. Hänet kaadetaankin siinä ja Lindfors on jo vaikeuksissa, mutta saa kuin saakin työnnettyä pitkällä mailallaan kiekon väliemmille vesille. Luukut ovat auki, Oslin. Popovic. Kookas pelaaja, painoa toistaista kiloa, nousee voimakkaasti ja rajusti maalin eteen. Nyt on aivan avoin paikka, siinäkin pystyy Lindfors vielä hienosti torjumaan. Kyllä oli todella lähellä tasoitus, mutta Sakari Lindfors Suomen maalissa on aloittanut kerrassaan upeasti tämän ottelun ja pitänyt Suomen johtolukemat edelleenkin yhtenä nollana ja Suomi pyrkii sitten nopeasti vastaiskulla saamaan aikaan painetta Peter Åslinin vartioiman Ruotsin maalin edustalle. 16.20 ottelun ensimmäistä erää hetken kuluttua pelattu ja Suomi johtaa tätä ottelua 1-0. Todella voimakas ainoastaan se kaikkein tärkein, eli lopputulos jäi puuttumaan. Niin, siellä oli voiton tahtoinen Lindfors vastassa. Maalivälille se on hyvä asia, kun peli on alkanut jotenkin upeasti, niin kuin Sakella tänään on alkanut. Ja kiekko pomppaa sitten ruotsalaispelaajan mailasta pitkälle pääty katsomoon. Maalivälin kannalta todella merkitys sille, että läpyskään kiekkoa jää, niin se on suunnattu. Joo, se kyllä, se on ilman muuta selvä, että pelin alku. Ja tässä nyt vielä pelataan silleen, että käytännössä tämän ottelun voittaja on finaali. Saksa ainakin vaikutti suht heppoiselta. Ja tietysti Venäjän kakkos johtuu, niin sehän saattaa tehdä mitään vaan, mutta ei se tarkoittaa. Etukäteen ajatellen niin parasta joukkoa. Ja Venäjän kakkosjoukkue voitti päivän aikaisemmassa ottelussa selvästi Saksan, joten siinä mielessä se saattaa nousta Suomen päävastustajaksi, mikäli pelit näin hyvin sujuvat. Ja nyt sujuvat suomalaiset jälleen tulevat hyvänäköisen hyökkäys ja sitten on
käsi pystyssä siellä paitsi on merkiksi. Siellä pientä nokkapokkaa nyt käydään jälleen, kun Pentti Matikainen katselee omiensa suorituksia. Tällä kertaa kuitenkaan rangaistuksia ei tule, vaan suomalaiset saavat jatkaa kentällä Jarmo Kekäläisen johtaman Vitjan kanssa. Numero 33. Hyvä Fredrik Nilsson, tämän heidän kentällisessä keskushyökkäjänsä. Kenho. Fredrik Stillman. He lyö roikkukiekon päätyyn. Ensimmäisenä siellä jälleen pahasti Patrik Eriksson oli hakemassa kiekkoa. Sitten yrittää Nilsson työntää kiekkoa. Sen saa jälleen Kekäläinen, että olisi vähän samanlainen paikka. Kekäläinen pyrkii syöttämään. Syöttääkin, on itse maalin edustalla, mutta hänelle ei kiekkoa pystytä veivaamaan. Sitten olisi kyllä rangaistuksen paikka. Ja rangaistus on myös tulossa. Ja se tulee ruotsalaispelaajalle, kun peli on pelattu 17.32. Erittäin voimakkaasti suomalaispelaajista Mika Alatalo rynnisti Ruotsin maalin taakse. Ja ruotsalaispelaaja rangaistusaitioon. Suomi saa vielä sopivasti tähän ensimmäisen erän loppupuoliskolle ylivoimapelikuvion aikaan. Ehkä osoitus jälleen siitä, että suomalaispelaajilla on tahtoa nyt mennä tilanteisiin, joissa välttämättä ei edes kiekkoa ole vielä saatavissa. On joo, kyllähän tuossa Alatalo on aika hänelle tyypillisesti kyllä päätynyt kaivaa. Tämä oli todella, niin kuin sanoisin, niin aivan vastaava tilanne, mistä Kekäläinen teki avausmaalin, mutta nyt valitsi syöttöpaikan ja siitä saatiin jäädä, toivottavasti poikki maali myös Turun. Seppo Varvio Riihijärvi, Huura Jutila on suomalaiskentällinen. B-pistealoitus Ruotsin kenttäpäädystä. Ja nyt pitäisi paine välittömästi saada ruotsalaisleiriin pystyyn. Kiekkoa joudutaan kuitenkin hakemaan omasta päädystä. Jukka Seppo, ketjun keskushyökkääjä. Lähtee nousemaan, on joisentään, siinä se pelottava virhe, Jutila kuitenkin mainiosti paikkaa tilanteen ja sitten pääsee myöskin laukomaan, nostaa roikun päätyyn ja jokohan siitä saataisiin ylivoimapeli kuntoon, kyllä kiekko on Riihijärvellä. Riihijärvi antaa hyvin viivalle, Jutila päivystää viivalla tällä hetkellä ja Riihijärvi on vasemmalla sivustalla, oikealla sivustalla on Jukka Seppo ja maalin takana on Jarkko Varvio ja sitten Pasi Huuraan tavallaan siinä hakattavana maalin edustalla. Jutilalle palataan, Jutilalla on hyvä kuti, hän vetää osintorin eteensä, siitä on Varvio päästä jatkamaan, antaa uudestaan viivalle, Jutila laukoo uudelleen, kova kuti tulee, jälleen Oslinin paraati pelastus ja ruotsalaismaalivahti Peter Oslin on kyllä pitänyt nyt keltapaitoja pystyssä ottelun ensimmäisessä erässä, rangaistusta minuutin verran kulunut ja paine on kova ruotsalaispäädyssä. Riihijärvi menettää kuitenkin ratkaisevassa vaiheessa kiekon ja sitten Lindforsin on pysäytettävä se ja omat pelaajat hakevat kiekon ja hakevat myöskin uutta vauhtia suomalaisista. On uusia miehiä tullut jo jäälle, Raitasen kentällistä sinne haetaan. Ruotsalaiset pyrkivät keskellä katkaisemaan, mutta Raitanen tuo voimakkaasti kiekon ja painaa sen ruotsalaispäätyyn. Sieltä ruotsalaiset kuitenkin saavat sen nopeasti itselleen ja saavat lyötyä rauhallisesti sen keskialueen puolellekin. Ja näin uutta kuviota on lähdettävä hakemaan. Puolisen minuuttia rangaistusaikaa jäljellä, herää jäljellä vajaa minuutti. Suomi johtaa Ruotsia vastaan tätä Isvestia-turnauksen ottelua 1-0. Hyvin Petri Varis tulee tällä kertaa. Popovic kyllä tarjoilee hänelle todellisen syleilyn laidassa. Siellä on hanskojakin hivenen myytävänä ja peli on myös pistetty poikki. Todella hyvin pyöri hetken aikaa Sepon johtaman viisikon peli ja Jutila on hyvä laukoja ja siellä oli hyvä maskikin maalinnassa. Oli aivan totta se ja mä uskon, että tällä jäällä on pelattavaa pakkien kautta, koska pienet kuviot tuossa maalin ympärillä ei tule olemassa. Tuossa Sepolla karkasi kiekko aivan selvästi, että justin kun Saksat pelin saavalla, niin yksi oli läpi yksi, niin kiekko jäi paikalle johonkin railoon ja nyt näytti tapahtuu vähän samalla tavalla. Ruotsalaiset voittavat tärkeän aloituksen ja lyövät kiekon päätyyn. Kymmenkunta sekuntia rangaistusta jäljellä ja näyttäisi siltä, että ylivoimamaaliin suomalaiset eivät pysty. Toki vielä on mahdollisuus tehdä maali. Korpisalo jättää Raitaselle todella hyvin. Tämä niin sanottu S-kenttä on ollut aloittanut. Raitanen menee yksin, antaa hyvin Korpisalolle ja pienestä kulmasta hän koittaa veivata. Mutta siellä on kuitenkin Oslinin länget niin sanotusti kummessa ja hän pystyy tilanteen torjumaan. Ehdottomasti Raitasen kenttä kannattaa nostaa esiin siinä mielessä, että se on pelin painopisteen aina saanut ruotsalaispäätyyn, vaikka Kekäläisen kenttä maalin tekikin. Kyllä, mutta kyllä tässä minun mielestä aika tasaisesti on ollut, että tässä nyt jos ajattelee tätä kenttää, joka nyt tulee sisään Kekäläisen kenttä, niin heillä oli tuossa pari kertaa vaikeuksia omassa päädyssänsä ja siinä ennen kaikkea ehkä Marko Kiprusovin kokemattomuus joissakin tilanteissa aiheutti sinne muutama myllä syntyi, mutta hyvinhän ne on kaikki näin.
Se on totta. Jarmo Kekäläinen jälleen aloittamassa Suomen ainokaisen maalintekijä toistaiseksi. Ruotsalaiset Patrik Jylinin toimesta pyrkivät kiekkoa lyömään keskialueen puolelle. Ja sitten Kiprusov. Vajaa 20 sekuntia peliaikaa jäljellä. Nyt pitäisi vain pelata tarkasti. Tästähän Ruotsi on monta kertaa kuitannut. Sitten Juli tulee maalin edustalle, pääsee vetämäänkin, mutta laukaus onneksi epäonnistuu. Sitten Ken Holt odottelee siniviivalla laukaisu paikkaa. Sitä ei koskaan hänelle suoda. Ja kiekko tulee keskialueelle. Summeri Soija-ottelun ensimmäinen erä on myöskin päättynyt. Ja se päättyy Suomen riemukkaassa johdossa. Ja aivan erän loppuun tulee myös vielä rangaistus. Suomen maalintekijä oli Jarmo Kekäläinen ja huitomisesta tulee rangaistus, joten suomalaispelaajat joutuvat aloittamaan ottelun toisen erään vajaalla miehityksellä. Ja me palaamme ääneen täältä Pietarista ottelun toisen erän alkajaisiksi. Riemukkaassa Suomen 1-0 johdossa taukoa lähdetään viettämään. Ottelun toista erää on tällä hetkellä pelattu 5-0-2 ja Suomi johtaa tätä ottelua edelleenkin Jarmo Kekäläisen tekemällä maalilla 1-0. Suomi aloitti tämän toisen erän. Vajaalla pelaten Jarmo Kekäläinen nimenomaan istui rangaistusaitiossa. Se kestettiin erinomaisesti. Ruotsilla on ollut toisen erän alussa muutama niin sanottu tuhannen taalan paikka, mutta Sakke Lindfors Suomen maalissa on pitänyt maalinsa koskemattomana. Ja nyt pelataan sitten jo, ja on pelattu jo hetken aikaa tasakentällisin, kun samaan aikaan paitsi on vihennys. Suomen toinen erä ei ole alkanut likimainkaan yhtä selkeissä merkeissä kuin ensimmäinen oli kokonaisuudessa, niin se on varmasti osittain tuo jäähynkin syytä. On, ja kyllä tässä nyt hiukan on murtunut. Ruotsi on nostanut jonkun verran peliä ja sitten toi pysty avauksien hakeminen, niin musta tässä äskeisessäkin tilanteessa oli kaikki, kun meidän ketju oli samalla laidalla ikään kuin peräkkäin. Sinne on hirveän vaikea lyödä pystysyöttöä, että tämä mikä eka erässä oli todella hyvä, eli kun käytettiin kaikkia kaistoja hyväksi, niin se on niin kuin hävinnyt. Suomelta kentällä Ylönen, Peltomaa ja Lehterä hyökkäyskolmikkona, Haapakoski, Kari Harjala puolustuksessa, Haapakoskella juuri kiekko. Lusikkapuolelta kiekko päätyyn ja perään ensimmäisenä nuori kiekko Espoon pelaaja Tero Lehterä. Hänet kuitenkin veivataan irti siitä ja Juha Ylönen karvaa voimakkaasti numero 11, sitten Timo Peltomaa. Ensimmäisenä siellä on jälleen Ylönen paikalla, hänet tällätään irti kiekosta ja Peltomaa tulee sitten ja taklaa niin, että sillä rutisee sekä Flexi että myöskin ruotsalaispelaaja. Siellä Peter Popovic ilmeisesti hieman loukkasikin itseään. Peltomaa pelasi tilanteen loppuun saakka oivallisesti ja paine on kovaa. Haapakoski. Ruotsalaiset tulevat jälleen yli siniviivan, mutta hyvin Suomen puolustus on toistaiseksi kestänyt ja sitten päästään pienoisen ylivoiman hyökkäykseenkin. Seppo, hyvä syöttö maalin eteen ja nyt on vetopaikka, Varvio laukoo. Osviin kuitenkin maalinsa suulla tarkkana ja pystyy tilanteen torjumaan. Kuura odottaa siniviivalla laukaisupaikkaa, sitä hänelle ei missään vaiheessa tule. Jutila. Rihijärvi takaisin Jutilalle. Ruotsalaisista Patrik Eriksson numero 25 voimakkaimmassa karvaustyössä. Sitten jälleen kiekko ajautuu ruotsalaiskulmaukseen. Nopeasti kuitenkin tilanne selvitetään. Puolustaja Ken Holt. Patrik Eriksson ei saa kiekkoon otetta, mutta nyt tulee kova laukaus jälleen. Inforsi lähes paraati pelastus. Huura ja saa työnnettyä kiekon Jukka Seppolle. Seppo mainiosti näkee keskellä Varvion kahden viivan syöttö. Kyllä Sakari Lindfors on pelannut upeaa peliä. 7-15 ottelua pelattu ja hänen ansiotaan kyllä on se, että peli on 1-0. Kaikki paljon on Sakeen syytä tai ansiota, mutta tässä nyt on hiukan tuntuu niin kuin olisi meillä karannut ajatusta toisellakin tavalla. Eli esimerkiksi tässä meidän ykköskenttä pelasi todella pitkän vaihdon. Ja vielä Varvio halusi lähteä karkuun tossa. Siitä painostuksesta selvitään. P-piste aloitus suomalaisten kenttäpäädystä. Ja Raikasen johtama kentällinen jäällä. Puolustajaparina tällä kentällä on takana Janne Laukkanen, Pasi Sormunen. Janne Laukkanen numero 12 juuri kiekon kanssa. Nyt on Raikasen kentällisilläkin vaikeuksia siinä aika lailla rajusti. Laikassa suomalaispelaajia kolhitaan ja sitten tullaan yli siniviivan. Kova laukaus ja Nousiin torjuu eteensä ja sitten paikkaa. Ja nyt Nousiin itsekään enää tiedä missä kiekko on. Onneksi siihen tulee oma pelaaja ensimmäisenä. Patrik Eriksson sitten myös paikalla. Ja kiekko suljetaan siellä Erikssonin ja Variksen toimesta laitaa vasten. Siinä oli
Korpisalolle tyypillistä maaliyritystä. Ensin maali etupuolelta ja sitten vielä maalin takapuoleltakin sitkeitä yritystä. Ja Oatley menetti todella kontrollin kiekkoon. Mutta... Molemmat maalivahdit ovat esittäneet upeita torjuntoja läpi ottelun. 7.45 pelattu. Suomen niukka johto 1-0. Suomalta jatkaa Raitasen johtama kentällinen. Ja Ruotsilta tuo niin sanottu neloskentällinen, jossa puolusti Arto Blomsten, lyö kiekon päätyyn, hänen numeronsa on 7. Ruotsi siis pelaa ainoastaan 3 pakkiparilla, kun Suomi on pyörittänyt ottelun toistaiseksi 4 pakkiparilla, eli kaikkien kentällisten takana mies on Örskog. Pitää hyvin kiekon alueella, antaa Huuskolle. Pieniä vaikeuksia on nyt koko ajan suomalaisjoukkueella saada purettua. Sitten pelataan Blomsten siniviivalle, tämä laukoo. Valinen kiekko pomppii. Ja aivan avoimesta paikasta tällä kertaa ruotsalaispelaaja Lars Eström epäonnistuu. Mutta todella nyt Ruotsi hakee kyllä tasoitusmaalia. Kyllä se siltä näyttää. Ja tässä oli aivan sama juttu kuin äskenkin, että 4-ketjun peli minun mielestä pelataan nyt liian pitkään. Ja tossakin oli kohta näin. Niin, nämä istuntojaksot tuolla penkillä tulee niin pitkiksi, että on vaikea sitten päästä monesti pelitempoon kiinni. Katsotaan, pyrkiikö Pentti Matikainen vaihtoja lyhentämään. Kiekko jälleen lyödään Suomen päätyyn. Nyt painetta luodaan tällä tavalla. Suomalta kentällä Kekäläisen ketju, joka sen maalikin teki. Kiekko menetetään kuitenkin omalla alueella ja sitten tulee jälleen viiva paikka. Uuso laukoo, takatolpan ohi. Popovic odottaa viivalla. Saakin pidettyä kiekon hyökkäysalueella, mutta siellä ruotsalaispelaajista Stefan Nilsson ei ainakaan vielä sinne ennätä. Erittäin suuria vaikeuksia Suomella nyt on saada peliä kontrolliin. Jälleen joudutaan lyömään pitkä kiekko ja aloitus tuomaan Sakke Lindforsin nenän eteen. Millä tavalla sinä muuten suhtaudut tähän ruotsalaisten tapaan koulia, näinkin ruhtinaallinen määrä uusia pelaajia tässä turnauksessa? Se on Ruotsille ollut aika tyypillistä jo pitkän aikaa, että he on täällä nimenomaan Isvestia turnauksessa, mitä viime vuonna ei tosin ollut, mutta he on täällä koulinut tämmöisiä nuoria tulevaisuuden miehiänsä ja antaa vanhempien sarjajyrien huilailla nämä joulun ajan turnaukset ja keskittyä perhepoliittisiin asioihin. Ja perustuu täysin siihen, että valmentaja ilmoitti, että he pelaajat ovat jo näyttönsä antaneet, että heidän ei tarvitse näyttää kansainvälisiä. Ja Suomihan on tietyllä tavalla joutunut pakkotilanteeseen loukkaantumisten takia, että uusia pelaajia on vedetty. He ovat paikkansa täyttäneet, kun Haapamoski tuo kiekon yli siniviivan. Kova laukaus tärähtää taas tuonne kalaverkkoon. Ylösen kenttä on suomalaisista jäällä hakemassa nyt Suomen toista maalia. Ruotsalaispelaaja Kenneth Kenholt hetkeksi kadottaa kiekon. Nostaa sitten rauhallisen roikun. Lehterä, Ylönen perään, Stillman. Ysgvarnan puolustaja Fredrik Stillman menettää Ylöselle kiekon. Sitten apuun tulee toinen ruotsalaispelaaja. Ylönen kuitenkin kaivaa mainiosti Lehterälle pelivälineen. Ja näin lähtee mylly pyörimään, vai lähteekö? Ei lähde. Laukaisupaikka oivallisesti haettiin, mutta sitä ei missään vaiheessa tullut. Patrik Juliin ja siinä haetaan Timo Peltomaan kuitenkin vahvasti peliväline haltuun ja sitten hän menee vahvasti yksin. Syöttö Jukka Seppolle, siellä on nyt suomalaisilta sekakenttä jäällä. Fredrik Stillman on myös pelannut pitkään vaihtoa numero 14 ruotsalaispuolustaja. Samaten Kenneth Kenholt, joka ei saa minkäännäköistä otetta nyt Jukka Sepposta, joka pyörii ja veivaa. Siellä on Lehterä, siinä olisi maalin edessä Juha Riihijärvi, erinomainen maalintekijä. Kenneth Kenholt tulee apuun, sitten Seppo ja pojat painavat nyt voimakkaasti päälle. Riihijärvi vetää ja kova kuti sieltä tuleekin, Osli torjuu. Ja nyt ei kukaan oikein tiedä, kuka kiekon ottaisi. Ruotsalaisten onneksi se karkaa kuitenkin keskialueen puolelle. Suomi tulee nopeasti vastaisi, kun nyt on otetta pelissä jälleen. Jutila kovalla alkaa siniviivalta Osliin väistää ja tuossa näkyy se, kuinka kiekko pomppaa kuin kumipallo. Kyllä joo, tätä voisi noin taktisesti käyttää aika paljon hyväksikin. Onko näkynyt millään tavalla se, että Suomi olisi pyrkinyt nopeampiin vaihtoihin mielestäsi?
Yksi tuli tuossa semmoinen pakkovaihto, oli katko, mutta jos lentäviä vaihtoja haetaan, niin tuossa äskeisessäkin niin Peltomaa pelasi jonkun verran toista minuuttia ennen kuin sieltä pääsi apumiehen paikalle. Kyllä minusta keskittyminen on hiukan hajoava, yritys on kyllä siinä vaiheessa. 10.44, toista erää pelattu, Suomen niukka johto 1-0, kun kova laukaus, Sormunen laukoo ja Janne Laukkanen hakemassa ensimmäisenä kiekkoa. Hyvin ässäkettä pelaa, nyt on paikka, siinä tulee kova veto ja sinne se menee yläpesään. Joo, katsotaanpa. Ja hirveä. Kyllä oli mahdoton paikka siellä, oli Korpisalo jo kädet pystyssä. Oslin pitää kiekkoa nyt varmasti hanskassa, toivottavasti ohjaaja antaisi uudestaan tämän kuvakulman. Näytti siltä, että kiekko olisi yläpesässä käynyt, mutta todella siellä ei punalamppu maalin takana syttynyt ja erotuomari levitti kätensä sen merkiksi, että maali se ei ollut, joten Korpisalon tuuletus oli ehkä vähän liian aikaista. Jarmo Kekäläinen muuten, joka teki Suomen ensimmäisen maalin, se oli hänen toinen maattelu maalinsa kautta aikojen, ja Korpisalollahan maaleja toistaiseksi on vasta yksi, ja se maali syntyy juuri harjoitusmaattelussa Ruotsia vastaan. Lukemat säilyvät siis yhtenä nollana, eli lopputulos siitä oli, että kiekko ei kuitenkaan käynyt maalissa. Ruotsalaisaloittajaa vaihdetaan, numero 31 Peter Larsson aloituksen jälleen laukaisupaikka. Nyt on Suomi taas viimeisten muutaman minuutin aikana saanut otetta Blomsten. Vari saa kiekon itselleen maalin edessä. Olisi Raitanen, hänelle yritetään pelatakin. Raitanen juuri tökätään pois, kun hän on laukomassa. Laukkanen ja rännin kautta toiselle puolelle, jossa Sormunen on erinomaisesti vastassa. Maalin takana sekä Korpisalo että Raitanen, ja siellä on myöskin vielä Variskin. Näin maalin edessä ei ole ketään. Raitanen sinne pyrkii ja pääsee laukomaan, ja Oostin jälleen veivaa. Ja kova on paine Raitasen kentällä. Tällä hetkellä syöttömaalin eteen tulee Patrik Eriksson tällä kertaa katkaisemassa ruotsalaiset 3-2 vastaan. Ja nyt on paha paikka. Sakenko se ei voi mitään, ruotsalaiset tekevät maalin. Fredrik Nilsson maalin tekijä. Pienestä kulmasta hän pääsee hyökkäämään. Ja nyt siinä Raitasen kentälle tuli juuri se paha virhe. Armoton mylläkkä, josta nopea ruotsalaisten vastaisku. Joo, siinä yritettiin niin voimakkaasti maalia, että kaikki pelaajat oli tuossa 3-4 metriä maalista hakkaamassa. Ja sen jälkeen, kun tulee Ruotsi pelaa hyvin kurinalaista tuolla kärkipelaajilla tuolla ylhäällä. Ja kun ne saa kiekon, niin 3-2 tilanne, joka vielä tämä maalintekijä, niin hoiteli kyllä aika tyylikkäästi. Todennäköisesti yritti harhauttaa syöttöön keskellä ja Sakke meni alaspäin, niin sitten ampui yläputken kautta sisään. 11.47 ottelun toista erää pelattu, kun Ruotsi tasoittaa 1-1. Ja maalin tekijä oli Fredrik Nilsson. Ja todella niin kuin Esko sanoi, tarkka laukaus aivan yläkulmaan. Yllättää hienosti toistaiseksi pelanneen Suomen maalivahdin Sakari Lindforsin. Ja peli saa jälleen uusia, hyvin jännittäviä muotoja. Kekäläinen, Virtanen, Alatalo, Kiprusov, Nuutinen, Suomen kentällinen jäällä. Ja ruotsalaisilta vastassa siellä on Örskog, Husko, Enström, kolmikko. Ja puolustajan parina siellä on numero 32 Stefan Larsson ja 3 Peter Popovic. Siinä on mielenkiintoinen tyyppi tämä Peter Popovic. Hyvin ulottuva ja noin isoksi niin suht hyvä liikkuva vielä. Ja painaa muuten kaiken lisäksi vielä toista sataa kiloa, eli siihen jos alle sattuu sopivasti jäämään, niin voipi olla, että vähän sattuu, mutta Suomella on paine päällä. Jälleen toivottavasti se paine ei vain taas ole liian kova, ettei unohdeta omaa puolustuspeliä. Numero 17, maalin edessä Marko Virtanen etsii vapaata paikkaa, kiekko pyörii kuitenkin kulmaukseen, ja sieltä kulmistahan ei tunnetusti maaleja päästä tekemään. Joo, tässä oli Ruotsin puolustuskuvio. Kolme miestä pelaa aivan selvästi mies miestä, ja kärki pelaa vartion pakkeen. Ja sitten tullaan jälleen. Mutta nyt Suomi pääsee purkamaan keskelle. Fredrik Stillman näkee hyvin viivalla vapaan olevan oman pelaajan, mutta paitsiossa tällä kertaa Anders Husko ja aivan oikein paitsiovihennys. 13.02, ottelun toista erää pelattu. Suomi-Ruotsi tasalukemissa 1-1.
Juha Ylönen HPK on nuori pelaaja, joka olympiajoukkueen kautta nousi AMA-joukkueeseen, kuten Tero Lehteräkin numero 22 ovat siellä kokeneen Timo Peltomaan kanssa suomalaishyökkäistä. Puolustajista numero 2 Mikko Haapakoski ja numero 8 Kari Harila. Paljon on siis Suomenkin leijonamiehistössä pelaajia, joilla ei juurikaan maaottelukokemusta ole. Ryhmästähän selvästi voidaan poimia eroon muun muassa Timo Jutila, joka on pelannut pitkästi 200 maaottelua, mutta yli 100 maaottelun miehiä siellä sitten ei ketään muita olekaan, joten se osoittaa jo sitä, että Suomessakin verenvaihto on koko ajan tapahtumassa. Tässähän onkin mielenkiintoinen verenvaihto tapahtumassa sekä kumpikin pakeista. Haapakoski on jonkun verran mennyt Harilla yksittäisiä otteluita, mutta kumpikin on käynyt pitkän juniorimaajoukkueen läpi. Ja sitä kautta tulee. Nämä on niin minun mielestä erittäin hyviä tilaisuuksia, juuri tämän tyyppiset turnaukset, missä ei välttämättä ole ihan kaikki niin kunniapelissä, mutta nuoret ottaa täältäkin sen kunnia. Ja se on osoitus suomalaisen juniorijääkiekkoilun oikeasta linjasta sikäli, että junnuja pystytään jatkuvasti nostamaan, kun Ruotsi painaa nyt päälle. Stilmanilla on vetopaikka, hyvä harhautus, syöttö maalin eteen ja Sakeli Infors erinomaisesti torjuu. Ja siellä Haapakoski ottaa nyt rajusti yhteen ruotsalaispelaajan kanssa. Siinä Fredrik Stilman oivallisesti harhauttaa, mutta Sakeli Infors näkee ja jälleen on rangaistuksia tulossa kaksin kappaleen. Mikko Haapakoski lähtee sinne ilman muuta suomalaispelaajista. Keskinäisestä kahinasta se tulee. Ja korkea vaila ja ryntääminen näyttää erotuomari jäähyjen syyksi. Siinä Mikko Haapakoski, Turun palloseuran puolustaja pelaaja, joka on iältään tällä hetkellä 25-vuotias. Ruotsin pelaajista rangaistusaitiossa on numero 29. Ja hän on Mikael Renberg, heidän niin sanotun ykkösvitjansa oikea laita hyökkääjä. 13.44 rangaistusten alkamisajat ja 4-4 vastaan toisen kerran tässä ottelussa pelataan. Ja tämähän on se jälleen se kuuluisa paikka, että tässä tilanteessa ei yhtään virhettä saa tehdä, koska aina tulee ylivoimahyökkäys. Riihijärvi pyrkii pelaamaan Sepolle. Kiekko kuitenkin ruotsalais päätyyn. Krister Olsson numero 28. Toisesta laidasta löytyy numero 5, hän on Patrick Julin. Jukka Seppo kuitenkin kiekokassa, vaikka Sepposta ei siinä näkynyt kuin jalat ja sitten on paikka. Lumsteen laukoo, meidän onneksemme menee yli, uusi paikka Lumsteen, hyvä harhautus ja uusi veto tulee. Sivuraudat kolisevat ja Ruotsilla on kova paine päällä tällä hetkellä. Jukka Seppo kuitenkin tulee ja rauhoittaa, lyö kiekon keskialue, lyö sen myöskin pitkäksi ja aloitus viedään Suomen kenttä päätyyn. Suomi on selvästi toisessa erässä ollut altavastaajana. On aivan selvästi ja en tiedä onko siinä perää, mutta kyllä mä väitän, että yksi syy siihen on nämä neljäkentän rytmissä liian pitkät vaihe. Silloin kun peli tulee niin kuin tavallaan seisovaksi, liian seisovaksi. Tässä vielä tässä valinnassa oli Juha Riihijärvi ja Jukka Seppo nelikossa pelaamassa. Kumpikin on varsin verkkaisia liikkuja, vaikka ovat hyviä pelimiehiä. Ja Ruotsi voittaa aloituksen. Kova laukaus tulee, Infors torjuu mailla kädellään. Ja nyt on aivan avoin paikka, mutta vieläkin Infors torjuu ja nyt ei torjuu enää. Kyllä Ruotsi nyt se tekee, mitä se koko ajan hakee. Peliä on pelattu 14.48 toista erää ja Ruotsi siirtyy 2-1 johtoon. 34-48 ja Ruotsi on siirtynyt johtoon. Maalin tekijä oli ilmeisesti tuosta ruuhkasta numero 31 Peter Larsson. Ja tämä oli ehkä seurausta siitä todellakin, että Suomi on otettaan menettänyt toisen erän aikana ja Ruotsi vastaavasti painetta pönttöön lisännyt koko ajan. 56 sekuntia rangaistuksia vielä jäljellä ja Ruotsi siis 2-1 johdossa. Nyt ovat hyvät neuvot kalliit, toki samanlaisella pelillä kuin ensimmäisessä erässä meillä ei pitäisi mitään hätää olla. Kekäläinen tulee suomalaisista sinne hyökkäjistä ja toinen hyökkääjä siellä on Mika Alatalo numero 15. Peter Larsson on maalin tekijä kyllä. Kauhean
säpinän jälkeen ja sitten peli on täydessä käynnissä. Fredrik Stillman karvaamassa Kekäläinen. Kekäläinen, hyvä poikittaissyöttö, jolla hän tavoittelee puolustaja Sami Nuutista. Nuutisen numero on 26 jälleen Stillman. Ken Holt oman maalin takana. Ruotsilla ei nyt ole mitään kiirettä. 15 on Alatalo rohkeasti. Siinä ruotsalaiset pelaavat. Ja sitten Stefan Ösku näkee hyvin laidassa menevän Eeströmin. Jälleen pyörii Stillman. Kiekko käytynä keskialueen puolella aivan oikein. Ottelun linjatuomari näyttää, että kiekko on keskialueella, vaikka Stillman koitti sitä todellakin leipoa vielä väkisin hyökkäysalueen puolelle. 13 sekuntia rangaistuksia jäljellä. Ja molemmat joukkueet vaihtavat. Mikko Haapakoski siinä odottaa rangaistusaitiossa kehiin pääsemistä. Ja siellä vastaavasti numero 29 ruotsalaispelaajista Mikael Wennberg. Ruotsi on se oivaltanut ja käyttää tällä hetkellä puolustajia ja heidän tulivoimansa valtavasti hyväksi. Arto Blomsten tarjoilee pakkikaverilleen Krister Olssonille. Ja Ruotsilla on nyt itseluottamus päällä. Kiprusov vaalin taakse. Oma peli ei nyt tahdo lähteä millään kulkemaan. Molemmat joukkueet tuomisti ovat täysilukuiset. Edelleen Kiprusov taistelee maalin takana. Nuutinen siinä odottaa vieressä sitten Haapakoski, joka on tullut kentälle. Suomella on nyt kolme pakkia siellä, joten äkkiä pitää miehiä vainolla. Ja uudet miehet kentälle myöskin tulevat. Arto Blomsten. Ylösen kenttä on tullut jäälle, siinä yrittää Peltomaa katkaista ja ruotsalaiset tulevat kahdella kahta vastaan voimakkaasti. Laukaus, Lindfors torjuu, kiekko kulmaukseen. Ei tahdo onnistua nyt millään Suomen hyökkäysten rakentelu. Ruotsi pyrkii ja onnistuu myöskin karvauksessaan äärimmäisen hyvin. Lehterä. Vähän tuurilla Ylöselle kiekko, Ylönen jättää takaa tulevalle Haapakoskelle ja taas on vähän avointa puolustuksessa. Onneksi kuitenkin siellä on Timo Peltomaa muun muassa varmistamassa, mutta syötöt kopsahtelevat kyllä aivan minne sattuu. Ottelun toisesta erästä hetken kuluttua jäljellä 3-1 ja Ruotsi johtaa tätä ottelun toista erää 2-0 lukemin. Suomen on keksittävä hyvät tärkeet. Löytääkö Sepon kenttälinen niitä, kun Timo Jutila vie kiekon yli viivan, antaa Sepolle ja sitten jälleen vihennys, joka tulee erittäin myöhään. Ja sieltä on tulossa rangaistus ryntäämisestä ja rangaistu pelaaja on. Katsotaanpas nyt sitten, kuka sieltä rangaistusaitioon tulee. Kyllä sieltä ruotsalaispelaaja tulee, kun samaan aikaan Pentti Matikainen ja ruudussa on myöskin ruotsalaisvalmentaja. Patrik Julien. Ruotsalaispelaajista rangaistusaitioon tulee Patrik Julien. Hänen numeronsa on 5. Suomelle tarjotaan nyt ylivoimapeliä. 17.16 on Julienin rangaistuksen alkamisaika. Ja Pentti Matikainen laittaa kentälle Jukka Sepon johtamaan kenttälisen. Seppo Varvio Riihijärvi, puolustajaparina Jutila Huura. Jukka Sepon numero 13, hän siis pelaa tämän ketjun sentterinä. Oikea laituri on Jarkko Varvio 28, vasen laituri Juha Riihijärvi 24. Tärkeä aloitus ruotsalaispäädystä, P-pistealoitus. Peter Popovic ja rännin kautta erittäin hyvin kuitenkin Riihijärvi pitää kiekon pelialueella ja ylivoimapeliä pyritään rakentamaan. Ruotsalaispuolustajista numero 38 Stefan Larsson ei saa kiekkoa itselleen. Seppo koputtelee, että tänne näin. Viivalla odottaa jälleen Jutila yksinäisenä pelaajana. Seppo jakaa oikealla sivustalla. Maalin takana on Varvio, huuraa siellä niin kuin sanottu hakattavana. Ja Seppo hakee nyt paikkaa. Ja nyt tullaan, vanhanaikaista yritetään. Osli peittää kulman. Jutila. Seppo, hyvä poikittaisyöttö. Miksei tullut vain laukausta sitten Jutila uudelleen. Seppo
Jutila nyt ei saa missään nimessä menettää, Seppo uudelleen. Ja nyt laetaan, Rihjärvi ehkä vähän liian hätäisesti laukoo. Ja miehiä on nurisella Ruotsin maalin edessä, mutta Suomi pyörittää upeasti. Minuutti rangaistusta jäljellä, kun Jutila pitää kiekon hyvin omalla alueella. Kyllä pyörii mylly tällä hetkellä, mutta pitäisi pyöriä tehokkaammin. Maalin eteen tulee syöttö, osuun torjuu ja ruotsalaiset purkavat. Se oli erinomainen esitys tältä Sepon kentälliseltä. Kyllä. Pikkusen niin kuin en kuitenkaan olisi varviona ehkä yrittänyt tuosta rystypuolelta noin pienestä reiästä. Kyllä siinä niin kuin tavallaan tuonne Riihijärven puolelle olisi pitänyt pelata tuo peli enemmän. Ja ehkä Timo Jutilan, joka yksinäisenä puolustajana, hyvänä ja laukojana oli muutaman kerran paikassa, kannattaisi laukua, koska siellä on maalin edessä Pasi Huura. Ja kun tiedetään, että miehellä on mittaa 193 senttiä painoa, 100 kiloa, niin sanottua maskia olisi ainakin riittävästi. Niin, siinä oli yhtä iso toinen maski mies ruotsalaisilta Popovic vielä rinnalla. Aloitus Suomen puolustus siniviivan tuntumaan. Rangaistusta on vielä jäljellä 40 sekuntia. Ruotsi voittaa aloituksen ja lyö luonnollisesti kiekon Suomen päätyyn. Pasi Sormunen antaa kiekon Korpisalolle, tämä takaisin omille pelaajille. Rauli Raitasen kenttä siis on jäällä. Vauhtia otetaan, kiekko viedään hyvin ruotsalaisalueelle, erittäin hyvin tämä niin sanottu S-kenttä hoitaa velvoitteensa jälleen ja nyt rauhallisesti vain ylivoimapeli käyntiin. Kova laukaus pienestä kulmasta, Osli torjuu. Viimeinen minuutti ottelun toisesta erästä käynnistyy ja rangaistusta 9 sekuntia jäljellä. Ja ottelun erotuomari näyttää vääjäämättömästi aloitusta keskialueen puolelle. Ruotsalaismaalivahti Peter Oslin, hänen seuransa myöskin HV71. Huokaisee, ikämiehellä on 30 vuotta. Siellä vastaavasti numero 5. Vilahti kuvaruudussa ja hän on Patrick Julin. Westeros IK on tämän nuoren 22-vuotiaan hyökkääjän seura. Jälleen Ruotsi voittaa aloituksen ja tämä on ollut yksi toisen erän selviä kulmakiviä, että Ruotsi on kahminut lähes kaikki aloitukset itselleen. Kyllä se sieltä lähtee nuo kriittiset aloitukset, varsinkin silloin kun on niin tässäkin tapauksessa ylivoimapelin aloituksesta kysymys, niin se vie aikaa sitten kun pitää kiekko hankkeen uudestaan haltuun, että päästään yleensä jotain pyörittämään. Suomen peliä leimaa tällä hetkellä epävarmuus. Itseluottamus kiekon kanssa pelata ei ole sitä luokkaa, mitä se oli eka erässä. Oikeastaan eka erässä molemmat kanssa aika hirveästi. Ruuhka ja aloitus keskialueelta. Nyt pitäisi ennen kaikkea keskittyä siihen, että ainakaan omassa päässä ei punainen lamppu pääsisi syttymään. 29 sekuntia toista erää jäljellä. Ruotsalaisten maalintekijät ovat olleet Fredrik Nilsson 1-1 ja 2-1 teki sitten Peter Larsson. Arto Blomsten ja rauhallisesti kiekko päätyy. Vauhtia on vielä aikaa hakea, mutta ei kovin paljon. Ruotsalaiset ovat ottaneet nyt kovan karvauslinjan. Kiekko jälleen ruotsalaispäätyyn pitkänä. Ja tämä on osoitus Suomen pelin epävarmuudesta tällä hetkellä. Kiekkoa joudutaan roiskimaan Alvariinsa Ruotsin päätyyn ja pitkän kiekon jälkeinen aloitus luonnollisesti Suomen puolustusalueelle. Marko Virtanen lähikuvassa, Jyväskylän hokitiimin pelaaja, noussut myös tällä kaudella maajoukkueen rinkiin. Ikämiehellä on 24 vuotta ja toistaiseksi vielä maalihana maaotteluissa on avaamatta. Elä erotuomari. Kerrotaan se kuvan ulkopuolelta, kävi johdattamassa ruotsalaispelaajan numero 31, maalintekijä Peter Larssonin takaisin vaihtoaitioon. Lindfors katselee, kuinka Oslin siellä toisen maalin suulla tarkkailee tilannetta. Kiprusov. Vielä viimeiset sekunnit mennään, maalia tässä ei tehdä enää. Sumberg soi, ottelun toinen erä. Täällä Pietarissa on päätöksessään. Ruotsi on voittanut tämän toisen erän 2-0. Ottelun kolmatta erää on tällä hetkellä pelattu vajaa 3 minuuttia. Ruotsi johtaa edelleenkin tätä ottelua 2-1. Molemmilta joukkueilta on mies jäähyllä, Suomelta Jari Korpisalo ja Ruotsilta Janne Larsson. Keskinäisestä nahistelusta se tuli ja jäähyjä on jäljellä enää muutamia sekunteja. Hetken kuluttua siis molemmat joukkueet pääsevät pelaamaan täydellä miehityksellä.
Näin viidellä viittä vastaan mennään. Ruotsi tulee Stefan Nilssonin voimaan. Nilsson lyö kiekon päätyyn. Hyvin Jukka Seppo harhauttaa. Syöttö ei vain sitten löydä omaa pelaajaa. Kenetkin Holt. Fredrik Stillman, tämä Stillman Kenholt kaksikko Ruotsin puolustuksessa on saanut paljon peliaikaa. Ruotsi siis pelaa kolmella pakkiparilla ja neljällä kenttälisellä. On ainakin kaksi erää pelannut. Pitkä kiekko ja aloitus Sakke Lindforsin eteen. Mitäs uskot, onko sinua, että Matikainen on pelaajille korostanut verenkauvella? Aikaisemminkin taisi olla pikkusen puhetta, että todennäköistä on, että pyritään pelaamaan vaan brässiä tuonne Ruotsin päätyyn, mutta nyt toi brässi niin kuin jää silleen hiukan vajaaksi, että Ruotsi pitää aika tyylikkäästi kiekkoa ja niin kuin pelaajat ei uskalla lähteä karvaamaan hyvin voimakkaasti, koska se on fantastista. Ja nyt on pahaa pyöritystä Suomen maalin ruuttaliin, kun vedetään vaivansakin hetkeksi siellä ja miehiä on pitkin ja poikin ja Ruotsi haki todella voimakkaasta tilanteesta 3-1 johtomaalia. 3.56 erää pelattu ja Sakari Lindfors on ehdottomasti ollut yksi Suomen parhaita pelaajia päivän kamppailussa, ellei paras. Tämä 26-vuotias Helsingin IFK on veräjänvartija, joka on pelannut yli 90 maaottelua, eli kokemusta hänellä kyllä on. Aloitustappio tuossa taas kääntyi ja sen jälkeen, kun se voitettiin taakse aloitus, niin siinä jäi pari muutakin kaveria vielä aloituksen jälkeen vapaaksi. Hiukan konsepti tsekos. Konseptit ovat olleet toisesta erästä lähtien aika lailla sekaisin. Siitä ei pitkää kiekkoa vihelletä. Oslin välissä. Ässien kentällinen siellä pyrkii nyt vyöryttämään. Arto Blomstedt kuitenkin rauhoittaa. Siinä on Jani Korpisalo jälleen ärhäkkänä. Patrik Julin viilettää laitella numero 5. Hänelle kiekko myöskin pelataan. Ja Julin tulee voimakkaasti. Hyvä harhautus, lentopaikka. Lindfors parantaa pelastus. Tyhjä maali. Ja Lindfors ei pysty estämään. Ei pysty estämään. Toinen takaisku Raitasen kentälle tässä ottelussa jo. Ruotsalaiset ovat siirtyneet 3-1 johtoon, kun peliä on pelattu 44-30. Siinä oli paniikki suomalaispäädössä. Se paniikki oli jo hivenen aikaisemmin siellä. Se pystyttiin pelastamaan, mutta sitten Ruotsi tekee maalin ja se on 3-1. Laukauksen jälkeen vielä kaksi niin sanottua rebound-kiekkoa. Päästettiin ampumaan ja tilannetta auttoi vielä hyvin voimakkaasti se, että Pasi Hormonen juusi tuonne Sakke Lindforsin syliin. Patrik Julin merkitään ruotsalaisten maalintekijäksi ja Julin oli juuri se pelaaja myöskin, joka teki voimakkaan esityön tähän ruotsalaismaaliin. Nyt alkaa näyttää siltä, että suomalaiset tarvitsisivat niitä kuuluisia hyviä neuvoja. En tiedä sitten, kuka niitä hyviä neuvoja pystyy jakamaan. Pelaajat kentällä tietävät, mitä heidän pitäisi tehdä, mutta siitä huolimatta Dre Kruunor on jälleen tänään näyttänyt sen, että kun kansainväliseen turnaukseen tullaan, niin he ovat vahvoja. Vielä on toki peliaikaa jäljellä, vaikka kuinka paljon, 15 minuuttia tehokastakin peliaikaa, mutta Ruotsi hallitsee. Se hallitsee selvästi peliä ja Suomen pitäisi löytää nyt lääkkeet Ruotsin voimakkaan keskialueen karvaamisen murtamiseksi. Ruotsilta kentällä on Nilsson, Larsson, Eriksson, hyökkäyskolmikko, kun Marko Kiprusov viime hetkessä pelastaa syöttö. Kekäläisille vähän epäonnistuu, Alatalokaan ei kiekkoa saa. Ja sitten nämä ruotsalaiset ylisiniviivat näillä ja voimalla. Patrik Eriksson hakee vetopaikkaa, sitä ei hänelle tule. Sitten kiekko kulmaukseen. Siniviivalla hetken aikaa päivysti Nilsson, kun Pentti Matikainen Timo Peltomaan kanssa vilahtaa myös siinä lähikuvassa. Fredrik Stillman 17, Marko Virtanen suomalaispelaajista ylhäällä, sitten siihen tulee Juha Ylönen. Ruotsilla on vaihto kesken, samoin myöskin Suomella on vaihto kesken. Ruotsi lähtee voimakkaasti hakemaan hyökkäyksensä vauhtia, heillä niin sanottu neloskenttälinen jäällä johtaa 15 Stefan Örnskog. Saa kuitenkin kahdella kahta vastaan hyvänäköinen hyökkäyksen. Ylönen pysäytetään kuitenkin tylysti. Ja näin Ruotsi rauhoittaa. Kenholt tavoittelee Edströmiä. Edström ei kiekkoon pääse. Sitten apuun tulee Önskuk. Ylönen kauhean rypäle miehiä siellä ruotsalaisalueella. Ja sitten Oslin katselee, kuinka Tero Lehterä numero 28 suomalaispelaajista voimakkaassa työssä. Lehterä saakin kiekon heti itselleen. Kenholt vähän menettää.
Ja näin maalin edessä olisi Ylönen ollut vapaana. Nyt vain kiekkoa paitsi ne maalin edustalle. Ei onnistu, Ruotsi purkaa. Vähän huolimattomasti tosi Kenneth Kenholt rauhoittaa. Ja Fredrik Stillman tulee, häntä rajusti koukitaan. Mies kuitenkin nousee nopeasti ylös ja jatkaa taistelua. Nyt vastaavasti suomalaisten peli näyttää olevan sitä, mitä ruotsalaisten peli oli ensimmäisessä erässä, liikaa yksilöllisiä ratkaisuja. Nyt saadaan vihreä ja viimein kiekko tuonne alueelle. Sitten tulee Teppo syöttölaukaus. Ei lähde missään vaiheessa. Ja ruotsalaisten nopea vastaajista lähtee. Onneksi tällä kertaa Pasi Huura oli siinä sinne punaviivalla vastassa ruotsalaispelaajaa. Sitten Teppo. Ja kiekko päättyy. Arto Plumsteen. Todella rohkeasti oman maalin edustalta kiertää. Lyö kiekon aina Lindforsille saakka. Timo Jutila suomalaispelaajista avaamassa peliä. Suoraan hän avaa kuitenkin ruotsalaispelaajan Stefan Nilssonin lapaan. Pasi Huura. Ruotsalaisten ärhäkkaus näissä kahdessa erässä on nyt selvästi sekoittanut kyllä Suomen pelin ihan täysin. Kyllä joo. Ruotsalaiset puolustajien kiekkovarmuus on tässä pelissä selvästi. Ja toisaalta se kiekkovarmuus rupeaa häviämään, kun toi häirintäpeli on noin voimakas. Elikkä nyt Ruotsi pelaa periaatteessa niillä aseilla, mitä Suomi piti pelaa. Ennen ottelua, kun Noksun kanssa katsoimme tämän Pietarin Jubileen urheilupalatsin jäätä, niin sekään ei näyttänyt kovin kaksiselta. Ja varmasti erän loppupuoliskolla varsinkin jääkin tuottaa pelaajille tepposia, ja Suomellehan se valitettavasti on vain huono asia, koska peli on meidän tappioksemme 3-1 ja kiekon kontrollointi on todella vaikeaa. Nyt kuitenkin Raitasen kenttä siellä jälleen yrittämässä. Raitasen kentän hyvät puolet tässä on tullut mainittua, mutta miinusmaaleakin on kaksi pamahtanut. Nyt olisi koja paikka tehdä yksi maaliin. Varis tulee voimakkaasti syöttömaalin edustalle, mutta siellä ei yhtään oikea välistä paikkaa ole, vaan nopea vastaisku Jyliin, edellisen maalin tekijä saa kiekon, ajautuu kulmaukseen, Sormonen suorastaan hyökkää hänen kimppuunsa ja sitten kovaa painimista aivan nurkkauksessa. Sinne yrittää Sormonen Jylinin kanssa yhdessä ruuhkaa rakentaa. Hyvin haetaan Korpisaloa pystysyötöllä. Popovic. Sokko syöttö keskialueelle onnistuu kaiken lisäksi vielä. Ja uusia miehiä hyppää koko ajan laatikkoon, molemmilla vaihto kesken ja erä etenee vauhdikkaasti Jyliin. Kenholt lyö kiekon päätyyn. Kitusov. Samaan aikaan Suomen lippu liihuttaa siellä, kun pelaajat liihuttavat kentällä. Ohjaajalla vähän epäselvyyttä, seurataanko lippua vai seurataanko peliä, mutta seurataan nyt mieluummin toistaiseksi vielä peliä kuitenkin. Ruotsalaiset kontrolloivat nyt kiekkoa selvästi ja rauhallisesti. Patrik Eriksson, he eivät lähde minkäänlaisiin hätäisiin ratkaisuihin, vaan katsovat ainakin, että jos on vaikea paikka, niin syöttö on sellainen, ettei se mene vieraille. Sitten yksityisyrittäviä syyttäisiin Marko Virtanen, hänet pysättää voimakkain ottein. Ja nyt Ruotsi pääsee kahdella kahta vastaan nopea vastaiskuun. Eriksson. Eriksson kiertää maalin eteen, aivan tyhjä maali siellä odottaa. Onneksi tällä kertaa suomalaiset puolustajat kuitenkin ensimmäisenä paikalla, Virtanen. Ja laukaus siniviivalta on hyvä laukaus. Todella hyvin Marko Virtanen vetää ja kiekko jää Peter Roslinin vartioiman maalin verkkoon. Peli on pelattu 9.31, Ruotsi johtaa 3-1. Ja johtaa varsin vakuuttavasti tuossa niin tämän tason pelille syntynyt tilanne 4-2 vastaan. Tuntuu aivan ihmeisen, toisaalta Suomi hakee nyt taka-asemasta maaleja. Hyökkäyksen porrastaminen tässäkin vaiheessa vielä, koska seuraava takaisku on lopullinen. Ruotsin puolustus siniviiva tuntumasta aloitus. Suomala Ylösen kenttä jäällä. Ylönen, Peltomaa, Lehterä, Haapakoski, Harila. Ja ruotsalaiskentällinen on Önskog, Husko, Enström. Puolustuksessa Arno Blomsten, Krister Olsson. Blomstenin olette tavanneetkin jo monta kertaa, hänen numero 7 ja Olssonin numero 28, kun kiekko jälleen pamahtaa tällä kertaa Suomen päätyyn ja kaiken lisäksi päätyverkon yli. Tässä vaihdossa oli vähän sellaista makua, mitä mä oletan, että Pena yrittää tuolla pelaajille saada, eli hyvin voimakasta karvauspeliä tuolla hyökkäys.
päädyssä aina silloin, kun on hiukankin epävarmassa tilanteessa vastustajan kiekollinen pelaaja. Ja tällä jäällä tosissaan niin on hyvinkin useasti epävarmassa tilanteessa, koska tuolla lailla, jos valittaisi meidän kaupungissa katuja, niin siitäkin tulisi valituksia, että onpas huonosti heille katu. Oman päin aloitus koitetaan, Haapakoski. Ylöstä tavoitellaan. Ei onnistu Suomen avauspeli, nyt ei sitten millään. Ja ruotsalaiset jälleen painavat kiekon. Edelleenkin ne samat kentälliset molemmilla. Ja nyt sitten Ylönen, mutta vähän turhaan hän kompuroi siinä. Ja peli on pistetty myöskin poikki. Kahden viivan syöttö siinä. Toinen kiekko jää. Joo, siinä on. Katselin, että oliko siinä keskialueen paitsiokin, mutta toinen kiekko oli jostain nyt putkahtanut jäälle. Ja... Se on ruotsalaistaktiikka. Heitti varmaan tuolta aitiosta ylimääräisen kiekko. Ja nyt ottelun erotuomari menee myös toimitsijapöydän ääreen. Ja kuunnellaanpas, mikä on tuomio. Tämä on hyvin mielenkiintoista nähdä. Siitähän saattaa tulla myöskin rangaistus Ruotsin joukkueelle, mutta mikä tässä sitten rangaistuksen syynä? Se tietysti riippuu, mistä se jää tulee. Jos kaiketi on niin, että jos sieltä heitetään mitä tahansa jäälle, silloin kun pelaaja on läpiajotilanteessa, niin se on rangaistus. Se on totta. Tässä tapauksessa kuitenkaan rangaistuksia ei jaettu, vaan ainoastaan ottelun päätuomari kävi kertomassa, että kiekot olisi syytä pitää omissa taskuissa, kun Suomen puolustuksella on nyt vaikeuksia käynnistää omaa peliä. Juha Riihijärvi, Sekko, Varvio uudelleen, mutta ei onnistu millään. Huura menee estämään syöttöä, Riihijärvi, ja nyt Riihijärvi näkee erinomaisesti Jukka Sepon. Varvio mukana hyökkäyksessä, siinä menevät Sekon ja Varvion ajatukset ristiin, sitten Jutila nousee hyvin puolustajan tontiltaan ylös, ajautuu kuitenkin aivan liian pieneen kulmaan, sitten hyvä syöttö maalin edustalle, mutta tälläkin kertaa ruotsalaispuolustajista Blomsten on paikalla ja rauhoittaa oman joukkueensa peliä. Jarkko Varvio, joka harjoitusmaaottelussa Ruotsia vastaan esitti erinomaisia otteita, on ollut kyllä tässä ottelussa aika lailla varjo niistä kuvioista. Sitten Ruotsilla jälleen paikka, Lindfors hyvä torjunta, uusi paikka tulee, kova laukaus, Lindfors jälleen torjuu. Seppo. Syöttö menee keskialueelle, peli ja pelattu 11-25, Ruotsin kahden maalin johto 3-1. Peter Kokovic varvaamassa Korpisalo maalin edustalla. Kurt Lundmarkhan valmentaa tällä hetkellä Ruotsin maajoukkuetta, kun kiekko pyrkii pyörimään sinne Oslinin nenän eteen. Siellä nyt todella kovasti hakataan suomalaispelaista Rauli Raitasta. Hän menettää siinä hetkeksi jo hanskansakin. Korpisalo, Varis, Raitanen hyvin pyörii jälleen. Syöttö maalin eteen, nyt se pitäisi tulla, mutta ei tule vieläkään. Hienosti jälleen tämä Raitasen kentällinen rakentaa tilanteen, mutta onneakaan ei ole matkassa. Oslinin maali varjeltuu ja ruotsalaiset joutuvat lyömään pitkän kiekon ja aloitus Ruotsin päätyy. Siinä oli hyvä maalintekopäätö. Maalintekotaitoa Varvio ja Riihijärvihän parhaimmillaan ovat suorastaan loistavia maalintekijöitä. Riihijärvi muun muassa tällä hetkellä on SM-liigan pistepörssin kakkosena. Ja Jutilakin siellä parhaana puolustajana keikkuu. Sijalla 16, Jutilan pörssipisteet 29 tällä kaudella kotoisessa liigassa, kun ne Riihijärvellä yhteensä ovat peräti 40. Kotimaisilla ansioilla täällä nyt ei kyllä paljon pyöriskellä tässä kaupungissa. Siellä vaihdetaan. Kyllähän kuitenkin niin on, että ne tilastosti kyllä vertailukelpoisia on sillä tavalla tänne kansainvälisiinkin kehiin, että pelaaja, joka tekee jossakin sarjassa paljon maaleja, niin kyllä sitä voi odottaa millä tahansa kentällä. Odottaa voi ja niin pitääkin odottaa. Popovic, Seppo. Seppo nyt tarjoilee Popovicille vähän uutta kaulusmalliakin sinne ja kiekko yli reunuksen. Ruotsalaiset tämän taktiikan kyllä osaavat hyvin. Peliä jäädytetään ja lyödään sitten kiekko vaikka yli reunuksen. Suomalaisittain aika kuluu tietysti tuskastuttavan nopeasti. Aloitus saadaan kuitenkin ruotsalaisalueelle. Hyvin tärkeä aloitus Jukka Sepon ja koko Suomen joukkueen kannalta. Häntä vastaan kyyristyy ruotsalaispelaajista Stefan Örnskog. Siitä aloitusvoitto ja Jutilan laukaisupaikka. Näin se kävisi teoriassa, mutta ei se käy käytännössä sillä tavalla, koska Ruotsi aloituksen vie. Jutila pitää kuitenkin kiekon hyvin.
ruotsalaisalueella ja Oslin joutuu jälleen katkaisemaan. Ja nyt siellä sitten otetaan jo nokkapokkaa Ruotsin maalin kulmallakin. Siellä heilui ruotsalaispelaajan maila, Stefan Larssonin maila todella korkealla. Matikainen vaihtaa. En tiedä oliko ajateltu vaihto, mutta oikein hyväkin vaihto, koska tää aikaisen kenttä on kuitenkin täällä hyökkäyspäässä eikä varsinkaan puhutakaan saanut aikaa. Kun aloitus on täällä, niin odotusarvo sille, että nämä vois tehdä sen seuraavan maalin, niin on aika kova. Siinä oli tällä kertaa Jani Korpisalo aloituksessa. Hän häviää aloituksen, Sormonen lyö kiekon välittömästi päätyyn ja sitten taas pelin poikki. Kyllähän Suomi pyrkii noudattamaan sitä taktiikkaa, mistä sinä jo sanoit erään alkupuoliskolla, että lyödään kiekkoa ruotsalaispäätyyn ja pyritään sitä kautta luomaan painetta. Mutta siinä on vain se pieni ongelma, että todella Ruotsin puolustajat ovat erittäin varmaotteisesti pelanneet ja katkoneet ja purkaneet peliä. Kyllä tässä tilanteessa just nimenomaan, kun oli aloituksen jälkeen tilanne meitä keskialueella. Sieltä oli niin kuin oma joukkue palaamassa poispäin ja heitettiin heti takaisin. Siellä ei ollut ketään muita kuin keltaisia paikalla enää. Melkein varmaan takia ottaa kiekko lähtee edelleen. Erittäin hyvin. Siellä nyt peliä pyöritellään. Sitten nousi linjakohti. Tulee laukaisi. Nyt on paikka. Joko nyt tulee siinä kyllä. Koukitaan rajusti ja mielestäni lähes jopa rangaistuksen arvoista suomalaispelaajaa. Erotuomari antaa kuitenkin pelin jatkua. Hyvin tämä Raitasen kenttä mylläköi. Hyvin se mylläköi, mutta siitä huolimatta se kaikkein tärkein eli maali jää puuttumaan. Kyllä mä erittäin niin kuin tyytyväisenä seuraan ton Korpisalon maalihakuisuutta. Koko aika on yritys. Hän ei todennäköisesti näkään monessa tilanteessa mitään muuta kuin tuo maali. Tai joskus hän ei näe edes sitä, näkee kiekon, mutta ampuu sinne päin, missä olettaa maalin olevan. Kyllähän sitä kautta niitä tippuu. Tällä kertaa siellä sitten on Jarmo Kekäläinen ja nyt on muutettu vähän koostumusta. Kekäläisen toisessa laidassa pelaa Timo Peltomaa ja toisessa laidassa pelaa Alatalo. Eli pieni muutos on tehty, mutta ruotsalaiset tulevat. Sitten on paha paikka siellä lähes Törmäellään jo omaa maalivahtiakin päin. Onneksi siitä selvitään. Ja sitten avoin paikka ruotsalaisilla, joka tuossa tulee ottelu niitti. Ei tule vielä. Vinfors paraati pelastus maalin kulmalta. 15.06 ottelua pelattu ja ruotsalaiset hakivat jo neljättä täysosumaa. Taitaa olla niin, että ja tässä vaiheessa se piti viimeistään tehdäkin. Todella Timo Peltomaa oli otettu Kekäläisen kenttään ja se viittaisi siihen, että kolmella kentällisellä pelataan. Näin Ylönen ja Tero Lehterä olisi jännetty kolmannen erän loppuhetkistä pois. Siellä on taas Sepon kentällinen tällä kertaa omassa päädyssä ruotsalaisista aloittamassa. Janne Larsson numero 20. Ruotsalaiset saavat jälleen kerran kiekon itselleen. Larsson tavoittelee Julinia, mutta Julin ei ollut missään vaiheessa hyökkäyksen edes lähdössä. Ja näin Marko Kiprusov. Kiekko päätyy. Hienosti sieltä yrittää loppuun saakka tilanteessa pelata suomalaispelaaja ja pääsee laukomaankin. Oslin jälleen torjuu. Siinä jopa ruotsalaispelaajat odottivat pitkää kiekkoa, mutta loppuun saakka taisteli tällä kertaa Jarkko Varvio. Laukauskin lähti terävästi. Oslin pystyi kuitenkin torjumaan. Ja jääkiekko on ihmeellisyyksiä, että ruotsalaiset puolustajat vei katkaisemaan selvän Varvion syötä, joka sitten ajautui Varviolla ja siitä maalipaikkaan. Mutta se ei niinku pelaajalla kyllä tule tuossa vaiheessa mieleen, että onko se kiekko vetämään. Aloitukset on nyt jatkuvasti saatu ruotsalaispäätyyn, mutta vaarallisia laukauksia pitäisi saada aikaan. Seppo häviää tälläkin kertaa aloituksen. Ruotsalaiset ovat vieneet valtaosan aloituksista sekä omassa puolustuspäässä että myös hyökkäyspäässä. Kiprusov hyvin näkee poikittain Varvion. Varvio menettää hetkeksi ainakin pelivälineen. Seppo menee myös tilanteeseen mukaan. Ja sitten tulee Riihijärvi. Riihijärvi saa kiekon hetkeksi itselleen. Auttamassa siinä oli Varvio. Ja sitten vanhanaikaista yritetään. Takamiehen paikkahan siinä olisi ollut, mutta sieltä ei puolustaja ennättänyt kiekkoa kohti maalia lyömään. Varvio. Riihijärvi.
Ja Riihijärvi painaa hyvin päätyyn, saakin kiekon itselleen, mutta pystyykö syöttämään maaliin. Edustalle Jutilaisen oli liukumassa, sitten Varvi on numero 29 kamppainen Blomsteinin kanssa. Ja nyt on Olsenkin ulkona maalistaan jo, mutta kiekkoa ei saada, ei sitten millään. Ruotsalais maali, Jutila heittää sen takaisin. Ja kauhea mylläkkä siellä on käynnissä, mutta ei, ei mene millään. Mailat heiluvat kuin perinteisessä nuijasodassa, miehet eivät saa kuitenkaan kiekkoa. Sinne mennään, sitten Blomstein menettää, kuin ilmaiseksi pääsee Varvio laukomaan, eikä mennyt sekään. Riihijärvi jatkaa. Nyt on hyvä paine ollut Sepon kentällä, ja ruotsalaispelaajat ovat pienoisessa paniikissa. Jutila saa kiekon. Hyvä syöttö maalin eteen. Sormunen. Nyt on paha. Lusikka puolelta syöttö, mutta ei onnistu sekään. Mutta erittäin hyvin Sepon kenttä pyörittää aika pitkää vaihtoa. Se on pelannut ja sitten Osliin heittäytyy kiekon päälle ja katkaisee. 17.05, kolmatta erää pelattu. Ruotsi johtaa 3-1. Tässä vaiheessa oli hyvä se, että huomattiin ainakin, että Ruotsikin saadaan pois tuolla. Ja tää oli niinku se peli, mitä meidän piti pelata alusta lähtien. Ja miksi se ei niin mennyt, niin se on ikuisuuskysymys, että Ruotsi hallitsee kiekkoa yleisesti ottaen, käyttää laajaa jäätä, pitkiä syöttöjä, hyvää luistelua. Niihin on aika vaikea päästä käsiksi. Vielä on toivoa, vielä on uskoa. Ruotsi on meitä tässä opettanut muutamia kertoja karvaasti, miten viimeisten minuuttien aikana maaleja voidaan mättää. Ja Velanmaksun paikka olisi nyt kyllä, sitähän Matikainen Aravirran kanssa siellä joukkueen pelaajille pyrkii sanomaan. Aloitustappio tietää kuitenkin sitä, että puoli minuuttia aikaa tuhraantuu, kun Laukkanen vyöryttää kiekon takaisin päätyyn. Ja kyllähän nyt taas joukkueen pelissä on sellaista tsemppiä, mitä siinä olisi puolitoista erää kaivannut. Nyt se on sitten kaivettu viime hetkellä ja toivottavasti se ei ole tapahtunut liian myöhään. Julien Lindforskin vähän haparoi laukauksessa. Jai kun omalla alueella lähdetään poikittaissyöttöihin ja poikittaiskuljetuksiin. Siinä oli jälleen tullut vaarallinen paikka. Sormunen. Ja siinä nyt ei tahdota millään päästä naapurista irti. Korpisalo pysähtyy ruotsalaismuuriin ja Husko, Anders Husko. Numero 6, siinä oli toinen kuutonen vastassa. Tällä kertaa kiekko saadaan Suomen joukkueelle ja sitten katkaisemassa Stefan Nilsson. Ruotsalaiset vievät kiekon väkisin ja sitten jälleen miehiä päädyssä nurin. Viimeiset 2 minuuttia ottelusta meneillään ja kyllä Suomella on vaikeuksia. Kyllä nyt pitää tapahtua ja melkoisia, että Suomi tästä pystyy vielä nousemaan. Totta kai sitä yritetään loppuun saakka. Kekäläisen kenttään tulee jäälle. Kekäläinen, joka oli edellisessä vaiheessa vahvistettuna Peltomalla, niin kuin on nytkin. Suomi pelaa siis kolmella kentällisellä. Haapakoski painaa kiekon perään. Peltomaa. Ilman. Haapakoski on hänen edessään. Kekäläinen näkee hyvin Alatalon. Alatalo menee väkisin maalin eteen. Tekee maalin. Kyllä. Kiekko menee Ruotsin maaliin. Alatalo loistavasti purjehtii maalin edustalle. Ja peliä on pelattu 18.44 ottelun kolmatta erää. Ja Alatalo on ilmeisesti se pelaaja, joka sen lopulta veivaa. Katsotaan nyt vielä, Mika Alatalo joka tapauksessa teki esityön. Merkitäänkö se Timo Peltomaalle se maali, se kuullaan kohta. Oivallinen osoitus Suomen taistelutahdosta. Ja nyt tästä tulee vielä ottelu, koska Matikaisella on mahdollisuus ja ilmeisesti myöskin velvollisuus vetää maalivahti pois maalin suuntaan. Kyllä se varmaan aika kohta tulee. Mä luulen, että ei aivan viimeisiä minuutteja. Luulisin, että tilanne tulee sellaiseksi, että Jaanus aikalisä tulee nyt. Kuitenkin ne ohjeet tulee olemaan sen suuntaan, että aloitusluonteen jälkeen ammutaan juuri piirtein koppi Osliinille. Ja karvataan niin, että se ei uskalla panna kiekkoon peli ja saada aloitus sinne. Ja sen jälkeen maalivahti pois. Ehkä se tapahtuu varmasti minuutissa. Mika Alatalolle merkitään maali, Haapakoski ja Kekäläinen siihen syöttäjiksi. Näin Kekäläisen kentälliselle menevät molemmat Suomen maalit. Toistaiseksi Suomi ottaa myös aikalisän. Ja Pentti Matikaisen ääni sieltä kaikaa. Kuunnellaanpa, kuuluuko mitään. Mitkä uskot, että ohjeet ovat? Joka tapauksessa ei, jos kiekko saadaan haltuun, niin Sakke lähtee, niin kuin Sakke nyt sijoittuu tuonne aloituskaarille. Lähtee, ei ihan kuitenkaan.
ohjeet on sellaiset, että tästä aloitusvuoton jälkeen se pelataan suoraan päätyyn. Ja sen jälkeen mä melkein antaisin sellaisen ohjeet, että antaa Molarille kopiiksi sen, jolloin tilanne pysähtyy siihen, kello ei käy ja saadaan aloitus sinne. Ja todennäköisesti aloitus on käyty läpi kopissa, mitä se tehdään, jos näin tapahtuu. Minuutti 5 sekuntia peliaikaa jäljellä ja ruotsalaiset painavat kiekko Suomen päätyyn. Lindfors ei pääse minnekään oman maalinsa sulta Jutila. Nyt Sake lähtee ja nyt Suomi on myöskin sitten kuudella kenttäpelolla. Siitä kun tulee paikka, heti Varvio pääsee vetopaikkaan, kova laukaus. Ja lähellä on, että kiekko menee maaliin, mutta ei se mene sinne, kun Lauslin se torjuu kauhean mylläkkä Ruotsin maalilla. Nyt on, pitäkää puhua, kiekko alueella ei onnistu. Pitkä kiekko tulee, aloitus saadaan joka tapauksessa ruotsalaisalueelle. 45 sekuntia peliaikaa jäljellä ja Suomi pelaa tällä hetkellä kuudella kenttäpelaajalla. Se on tappiolla 3-2 ja hakee nyt tiukasti tasoitusta ja ruotsalaiset todennäköisesti ottavat tähän tilanteeseen aikalisen, kun siinä Pentti Matikan repi lähes Timo Peltomaata paidasta antaessaan ohjeita. Suomen tyhjä maali houkuttelevana siellä ruotsalaispelaajille. Ja siinähän se on se pieni munkki, joka sinne pitäisi sitten työntää. Peter Roslin pelannut erinomaisen ottelun Ruotsin maalissa tänään. Ihan niin kuin Suomen maalissa Sakke Lindfors. Uskoisinpa, että nyt ilman muuta Matikainen antaa kokeneille pelaajille tilaa ja ennen kaikkea sellaisille pelaajille, jotka ovat voimakkaita ja rohkeita. Joo, todennäköisesti satsataan myöskin kokoon, että on täytyy saada maali eteenpäin. Riihijärvi maalitteen spesiaalisesti Jari Korpisalo, joka yrittää aina maalia kaiken kaikkiaan joka paikassa. Hän on kentällä. Ja lisäksi Jarkko Varvio maalintaan erikoismies Jutila Rauhallinen viimeinen aivan oikeat valinnat. Näin Suomi siis kuudella kenttäpelaajalla. Todella huipputärkeä aloitus Suomen kannalta. Jukka Seppo kyyristyy aloitukseen ruotsalaisista. Numero 33, Fredrik Nilsson keskustelee vielä siinä omien pelaajansa kanssa. Hän on ruotsalaisaloittaja. Nyt se pitäisi se kiekko saada väkisin omalle joukkueelle. Kiekko jäädään, se saadaan myöskin pienestä kolmasta vetoon ja tolppien kautta se lähes kimpoaa. Uusi veto tulee, Oslin torjuu ja aika kuluu. Puolisen minuuttia peliaikaa jäljellä. Ruotsi purkaa. Pitkää kiekkoa siitä ei tule meidän kannaltamme harmi. Ja nyt on rauhallisesti rakennettava Peltomaa. Pian pojat, kiekko vain päätyy. Hyvä poikittaissyöttö. Pelataan. Ruotsalaiset pääsevät väliin ja kiekko pomppaa yli reunuksen. Vielä on aikaa. 19 sekuntia. Ottikohan Varvion laukaus rimaan, kun näytti, se tuli niin oudosta kulmasta. Kyllä se otti ilmeisesti rimaan, koska erotuomari saman tien levitti kätensä sen merkiksi, että kiekko ei maalissa käy. Tässähän on allekirjoittanut jo hehkuttanut yhtä Korpisalon maalia, joka sitten ei maali kuitenkaan ollut, koska sitä ei hyväksytty. Toivottavasti päästään hehkuttamaan Suomen tasoitusmaalia. Edelleen Suomi luonnollisesti jatkaa samoilla miehillä, siellä ei ole mitään muutoksia tehty. Ruotsi sen sijaan katsoo tilanteen uudelleen, mutta joka tapauksessa heiltäkin tulee Fredrik Nilsson aloittamaan. Eli Kurt Lundmark, Ruotsin maajoukkueen valmentaja, luottaa Westerosin pelaajaan ja hänen aloituskykyynsä. Peltomaa siellä esittää vielä tuoreita otteita muutamista teatterikappaleistakin. Tuskinpa siitä nyt sentään rangaistuksia tulee. Peltomaan kaatuminen oli kyllä aika tyylikäs. Ruotsalaispelaaja ei kuitenkaan sen kummemmin tilannetta noteerannut. Ja ottelun erotuomarikin on sitä mieltä, että eihän tässä nyt mitään ole. Hyvä yritys kuitenkin Peltomaalta aivan ottelun loppuhetkillä vielä saada paniikkia aikaan ruotsalaisleiriin. Aloitusvoitto Seppo, niin siinä se homma on kasassa kauhean miesrypäin. Siellä on maali, joten kiekko lyödään osiin. Ei katkaise peliä, pistää kiekon päätyyn ja kovaa säpinää Kenholto siinä maalin edessäkin. Ja siellä hakataan kyllä miestä oikein toden teolla. Ruotsalaispuolustaja Arto Blomstein siinä käytti kyllä molempia käsiä. Muutama sekuntien aikaa Ruotsi tulee voittamaan tämän ottelun. Kyllä, Ruotsi voittaa tämän ottelun 3-2 ja ottaa tärkeät pisteet tässä Isvestia-turnauksen avausottelussa. Joo, ja mielestäni täysin ansaitsi vielä hallitsi pelitapahtumia, mutta se, että kuitenkin niin tämä Penan taktinen vaihdos kolmeen kenttään ainoastaan 6 minuuttia ennen loppua, niin oli ehkä liian myöhään, koska näki, että meidän pelirytmi ei tänään ollut sitä, että meidän neljä kenttää olisi tarttunut jatkaa koko ajan. Että hänen niin kuin
Varmaan on miettinyt sen. Ja hyvät katselijat, me palaamme Nokelaisen Eskon kanssa ääneen Pietarista huomenna kello 14 suorassa lähetyksessä, jolloin Suomi kohtaa Saksan. Siihen asti joka tapauksessa oikein mukavaa keskiviikkoillan jatkoa.